Meillä ensimmäisenä puheenvuorossa on Jukka-Pekka Flander, ympäristöneuvos emeritus ympäristöministeriöstä, eli ihan hiljattain hän on jäänyt eläkkeelle. Ja Jukka-Pekka Flander tuntee hyvin biosfäärialueen historiaa ja taustoja ja pitkältä ajalta, ja nyt hän puheenvuorossaankin sitten vähän avaa meille näitä tuulia, joiden pyörteissä tämä biosfäärialuetoiminta on tässä historian saatossa ollut, ja hieman sitä kehityskaarta, miten tämä biosfäärialuetoiminta Suomessa on kehittynyt. Ole hyvä, Jukka-Pekka. Joo, kiitokset. Kiitokset järjestäjille. Ja onko niin, että näkyy kameroissa? Eli hyvin näkyy ja kuuluu. Hyvin, joo. Ja niin kuin huomaatte, niin tosiaan niin kotitoimistossa olen ja koronan takia niin ei ollut aika monta parisen vuotta. Ja koirakin on tässä koko ajan vieressä, eli semmoista eloa. No niin, mutta pidemmittä puheitta, aloittaisin tämmöisen avauspuheenvuoron ja pidän sen nyt perinteisen puheenpidon tavoin. Eli arvoisat biosfäärialueiden yhteistyöfoorumin osanottajat, biosfäärialueiden kumppanit ja yhteistyötahot sekä foorumin järjestäjät. Alku on aina hankalaa, lopussa kiitos seisoo. Ja tämä vanha suomalainen sananparsi kuvaa hyvin Suomen Unescon biosfäärialueiden vaiheita 1900-luvun alusta tähän päivään asti. Itse aloitin urani luonnonsuojelualueen sektorilla Metsähallituksen kiinteistötoimistossa vuonna 1980. Vastasin tuolloin suojelualueiden opetus- ja opastusaineiston tuottamisesta vuosikaudet aina siihen asti, kun siirryin ympäristöministeriön vuonna 1988, tein hartiavoimitöitä saadakseni valtakunnan ja paikalliset poliitikot, päättäjät ja tavalliset kansalaiset ymmärtämään, mikä kansallispuisto on. Nyt kansallispuistokäsite tunnetaan, kuten tiedätte, tai se synnyttää ainakin positiivisen mielikuvan mainittujen tahojen keskuudessa. No, kansallispuistokäsitettä haasteellisempaa on ollut ja on varmasti osin vieläkin selittää, mikä biosfäärialue on, erityisesti niille tahoille tai ihmisille, jotka eivät ole olleet missään kosketussa biosfäärialueisiin tai osallistuneet niiden toimintaan. Sen sijaan biosfäärialueiden paikalliset toimijat tuntavat jo tänä päivänä käsitteen hyvin. No, haasteita on matkan varrella ollut myös toimivan hallintomallin luomisessa ja biosfäärialueiden toiminnan rahoittamisessa. Ensi alkuun koordinaattorit saivat palkkarahansa joko pääasiallisesti tai pelkästään hankerahoituksesta. Europarlamentaarikko Sirpa Pietisen ollessa ympäristöministerinä perustettiin ympäristöministeriön ympäristöpoliittinen osasto, joka oli ministeriön linkki biosfäärialueelle. Osasto lakkautettiin valitettavasti kuitenkin verran pian ja biosfäärialueet siirtyivät vastuulleni siinä vaiheessa alueiden käytön osastolle. Tässä vaiheessa biosfäärialueiden toimintaan ei ollut saatavilla minkäänlaista rahaa ja Saaristomeren biosfäärialueella ei siten ollut myöskään koordinaattoria. Saaristomeren toiminta kaiken kaikkiaan oli vaakalaudalla. Ja tätä varsin ikävää välivaihetta kesti parisen vuotta, kunnes lopulta ankarien neuvottelujen tuloksena syntyi ratkaisu, jossa koordinaattoreiden palkkaamiseen osoitettiin määräraha ympäristöministeriön niin sanotusta toimintamenomomentilta. Kun ympäristökeskusten sijaan sitten myöhemmin perustettiin elikeskukset, jouduttiin jälleen haasteelliseen tilanteeseen, kun toimintaa ei pidetty uusituille organisaatioille kuuluvana. No, loppu hyvin, kaikki hyvin. Että ymmärtääkseni ELY-keskukset ovat tällä hetkellä aktiivinen osa biosfäärialueiden toimintaympäristössä. Ja Laborin Propus Omnia Vinkit, eli kahkera työ kaiken voipi. Tämä Hämeenlinnan Lyseon Urrenesanssia edustavan koulun frontoonissa yhä oleva viisaus sopii tähän yhteyteen erinomaisesti kuvaamaan sitä valtavaa
työmäärää, jonka pitkäaikainen Pohjois-Karjalan biosfäärialueen koordinaattori Timo Hokkanen ja sittemmin vuodesta 2007 lähtien Saaristomeren biosfäärialueella työskennellyt ja Katja Bonnivier ovat tehneet. Voin sanoa, että siitä kiitokset kumpaisellekin. Ilman sitä henkilökohtaista työpanosta niin emme tänä päivänä olisi tässä tilanteessa. Foorumin otsikko Pohjois-Karjalan metsistä Saaristomerelle on monin tavoin onnistunut ja ajassamme oleva valinta. Kansallisesti se kuvaa hyvin kahden biosfäärialueemme valitsevia luonnonpiirteitä ja sitä ympäristöä, missä ihminen toimii. Ja myös maantieteellistä asemaa niitä olosuhteissa, joissa kestäviä ratkaisuja ja toimenpiteitä eri toimijan yhteistyönä sekä luodaan että testataan ruohonjuuritasolla. Kansainvälisesti otsikko on puolestaan erittäin ajankohtainen. Metsistä ja merellisistä ekosysteemistä on tullut ilmastonmuutoksen ja sen myötä vauhdittuvan luontokadon suurimpia kärsijöitä. Niissä ilmaston lämpenemisen myötä tapahtuvat muutokset, metsätuhot, kalakantojen köyhtyminen ja uusissa elinympäristöissään aggressiivisesti käyttäytyvät lajit ovat uhka yhteiselle biosfäärillemme ja sen kunnosta riippuvaiselle ihmiskunnan hyvinvoinnille. Nopeiden tulosten saavuttamiseksi tämä kehityskulun katkaisemisessa ihmiskunnan korjaavien toimenpiteiden ja ratkaisujen on kohdistuttava erityisesti biosfäärimme metsiin ja meriin. Muovia kuviteltiin pitkään käytännössä hajoamattomaksi ja siten sen vaikutukset ekosysteemiin ja ravintoketjuihin aliarvioitiin. Vasta aivan viime vuosina muovista valmistettujen tuotteiden tai tarvikkeiden, kuten kalanpyydysten ja erityisesti mikromuovien, haitalliset vaikutukset merieliöstöön on tunnistettu ja tunnustettu. Erilaisia teknisiä välineitä myös kaupalliseen levitykseen on jo kehitetty. Kaikilla käytössä olevilla menetelmillä on kuitenkin vielä puutteensa. Voisiko Saaristomeren biosfäärialue yhteistyökumppaneiden kehitellä sosiaalisesti ja taloudellisesti kestävän ja liiketaloudellisesti kannattavan ratkaisun tämän globaalin yhä vain pahenevan ongelmaan? Tässä haastetta kerrakseen. Minulta on vuosien tai pikemminkin jo vuosikymmenten saatossa kysytty usein, miksi biosfäärialueemme sijaitsevat periferioissa. Toinen Suomen itärajalla Pohjois-Karjalassa, toinen Varsinais-Suomen saaristossa. Viimeistään nyt ilmastonmuutoskeskustelun ja uutisoinnin myötä voimme vakuuttaa, että ne ovat juuri siellä, missä niiden pitäisikin olla. Siellä, missä on luontaiset edellytykset luoda paikallisia toimintatapoja ja malleja, muun muassa mainittujen elokehämme kohdistuvien vakavien uhkien selättämiseksi. Lisäksi molemmilla alueilla on ollut lähtökohtaisesti mahdollisuudet verkostoitua yliopiston ja tutkimuslaitosten kanssa. Pohjois-Karjalan alueen, muun muassa Itä-Suomen yliopiston ja Euroopan metsäinstituutin kanssa ja Saaristomeren biosfäärialueen OMB-akademiin ja Turun yliopiston Saaristomeren tutkimuslaitoksen kanssa. Britannian Glasgow'ssa on paraikaa menossa lähes 2 viikkoa kestävä YK:n ilmastokokous. Saatoimme kaikki lukea, kuunnella tai katsoa tiedotusvälineistä ammattiveljeni luonnontieteilijä ja ekologin 95-vuotiaan David Attenborgin viisaat sanat. Jos erillämme olemme tarpeeksi vahvoja horjuttaaksemme planeettaamme tasapainoa, niin yhdessä olemme varmasti tarpeeksi vahvoja sen pelastamiseksi. Biosfääri-alueverkosto on maailmanlaajuinen, käsittäen yhteensä yli 700 aluetta yli 130 maasta. Se tarjoaa oivan mahdollisuuden ja vahvuuden yhdessä toimimiseen, parhaiden käytäntöjen monistamiseen ja levittämiseen globaalisti. Suomen poliittisten päättäjien tulisi tiedostaa tämän mahdollisuuksia, anteeksi vain nykyistä huomattavasti paremman ja luoda
sen mukaan edellytykset ja voimavarat Unescon biosfääri toiminnalla. Unescolla on useita tiedeohjelmia ja sopimuksia. Niissä kolmessa MAP-ohjelmassa, maailmanperintösopimuksessa, toimeenpanossa ja tuoreempana Global Geopark-ohjelmassa toiminta kohdistuu tai sitä toteutetaan paikallisesti, maantieteellisesti rajatulla alueella. Suomessa on yksi Unescon maailmanperinnön luonnonperintökohde, Merenkurkun saaristo Kvarken yhteistyössä Ruotsin kanssa. Kaksi Global Geopark-aluetta, joista viime mainitut ovat saamassa seuraa piakkoin. Mielestäni vastaisuudessa kannattaisi harkita tiedonvaihtoa ja yhteistyömahdollisuuksien kehittämistä koko kansallisen UNESCO-perheen kesken. Tähän mennessä voi sanoa, että työtä on riittänyt tähän asti, eli Suomessakin useamman kymmenen vuoden. Edelleenkin voi todeta, että työtä riittää myös jatkossa, kun otetaan huomioon nämä vakavat uhkat, jotka tällä hetkellä, puhutaan planeetasta, mutta itse puhuisin tässä yhteydessä elokehään kohdistuvat. Ja ne elokehään kohdistuvat vaikutukset myös väärin kohdistuvat samalla myöskin ihmisen hyvinvointiin ja myöskin talouteen. On ollut surkuhupaisaa suorastaan huomata se, että miten vähän valtakunnan politiikassa biosfäärialueita tunnetaan ja toisaalta edelleenkin ja toisaalta miten ne mahdollisuudet, joita tämä maailmanlaajuinen verkosto tarjoaa, niin on otettu käyttöön. Olisin toivonut esimerkiksi Glasgow'n kokouksessa, että biosfäärialueet jollakin tavoin olisivat nousseet esille. Uskon kuitenkin, että biosfäärialueet voivat parhaimmillaan olla ratkaisu parempaan, kestävämpään ihmiskunnan tulevaisuuteen. Näillä sanoilla julistan biosfäärialueiden yhteistyöfoorumin avatuksi. Kiitokset järjestäjille, niin lukuisille kumppaneille, jotka ovat liittyneet biosfäärialueiden toimintaan. Kiitos myöskin paikallisille kunnille ja asukkaista siitä innosta, jolla ovat tulleet mukaan toimintaan. Toivotan menestystä seminaarille ja hyviä tuloksia yhteistyökumppaneineen päivineen myöskin biosfäärialueesta vastaaville sekä Saaristomeren että Pohjois-Karjalan biosfäärialueille. Kiitos luottamuksesta. Kiitos. Kiitos Jukka. Paljon. Oli hyvä ja tässä kohtaa alussa heti saada tämmöinen myös vähän niin kuin historiallinen näkemys näistä tässä Suomen biosfäärialueen toiminnasta. Eli ei ole mitään, niin kuin kaikki asiat, niin voi olla aika pitkä matka. Ja varmaan ihan hyvä vaan, että on ollut paljon eri vaihtoehtoja, aika paljon mahdollisuuksia, miten toteuttaa näitä. Ja tänään kun vielä kerrotaan enemmän biosfäärialueista, niin huomaakin, että ratkaisuja on monta ja erilaisia, kuitenkin paljon hyvää on seurannut. Hetken aikaa on tässä ja jos tässä nyt tässä vaiheessa annette mahdollisuuden kysyä jotakin tai muuta, niin nyt on käytettävissä, jos minulla on käyttöä. Yes. Eli jos on kysymyksiä, niin ehtii hyvin tässä Jukka-Pekaltakin kysyä. Tuossa tulee heti Päivi Aalinen. No hei, huomenta JP sullekin. Itse asiassa mä halusin, ei mulla ole oikeastaan varsinaista
selkeää kysymystä, mutta halusin kuitenkin nyt tässä vielä oikeastaan kiittää suakin, että olet ollut mukana tukemassa myöskin, vaikka Päijänne nyt on ihan tässä alkumetreillä kaikkien näiden lähes 20 vuoden jälkeen, mutta nyt näyttää hyvältä. Eli täällä on käynnistynyt Päijänteellä hanke Jyväskylän yliopiston tiedeyhteisön, Wisdom-tiedeyhteisön vetovastuulla, ja Mika Mättä täältä tiedeyhteisöstä ja hankkeen projektipäällikkönä käyttää vielä puheenvuoron tässä ohjelmassa. Mutta JP:lle kiitokset kaikesta tästä taustatyöstä, mitä ollaan näitä keskusteluja käyty myöskin Päijänteen ympärillä. Ja kesällä, kun tavattiin Jyväskylän kesän luontoseminaarissa, niin muistan, että lupasit olla tukemassa, vaikka nyt siirrytkin ehkä toisiin tehtäviin, mutta tukemassa myöskin tätä Päijänteen alueen asian edistämistä. Toivon, että tuo lupaus pitää edelleen. Toki nyt me toivotaan, että tämä hieno tilaisuus, minkä Katja ja Vilma on järjestänyt, että tästä saadaan semmoinen hyvä keskusteluyhteys myöskin sitten tälle Päijänteen alueen valmistelulle tämän vuoden aikana. Me varmaan vaivataan teitäkin aika paljon tässä matkan varrella. Mutta JP:lle kaikkea hyvää jatkossa ja palataan. Kiitos, jos mä lyhyesti vastaan, ja kiitoksesta tästä luottamuksesta. Eli se on, eli sen verran sanoisin, että mä edelleenkin jään tähän biosfääriin eli elokehään, eli olemaan, eli varmaan se biosfäärialueen verkoston kehittäminenkin jatkossa jollakin tavalla liippaa sitten, mutta jos tässä mä sanoisin, että hyvä, kun on Päijänne mukana täällä ja kaiken kaikkiaan, koska kannattaa tietysti ottaa opiksi näiltä kahdelta biosfäärialueelta se kokemus, mikä on syntynyt, ja löytää sitten myöskin se oma roolinsa. Ja varmasti sanoisin ensimmäisenä, eli niin kuin on joutunut, kun tätä geopark-verkostoa, joka aktiivisesti kehitetään, niin tosi tärkeää on nyt nimenomaan luoda semmoinen hyvä toiminta ja kestävä toimintaympäristö sinne paikan päälle, että se on ehkä se tärkein asia, että koska nyt lähdetään siitä, että nämä ovat niin kuin vähän kuitenkin niin kuin forever, eli sen eivät ole semmoisia hetken heilahduksia tai leimoja nämä Unescon hankkeet. Ja lupaan kuitenkin että sillä tavoin osallistuu, kun toivotte sitten, ja jos näette käyttöä. Ja sen verran voin tietysti sanoa, että tavallaan sitä on elävä fossiili, eli kyllä mä olen nähnyt koko tämän biosfäärialueen niin kuin kaaren, eli siitä ihan kun ympäristöministeriössä oli tämä työryhmä, joka muistaakseni nykyään Metsähallituksessa työskentelevä Markku Wikholm oli sen työryhmän sihteeri, ja vähän niin kuin aina se, että lähtee liikkeelle ensimmäisenä, eli Pohjois-Karjalaan lähti ja sitten tuli perään tuli Saaristomeri, aina nämä tavallaan ensimmäiset joutuu auraamaan niin kuin se, ja tekemään sen valtavan työn. Ja silloin kun ajattelee, että mikä kokemus siellä on olemassa, niin se on mun mielestä Päijänteen suuntaankin ehdottoman tärkeää, että se tulee hyödynnetyksi siellä. Muuten en tähän verkostolaajentamiseen sen kummemmin kantaa, eli tähän mennessä on keskitty näihin kahteen, ja paikallisesta aloitteellisuudesta tänä päivänä lähtee oikeastaan kaikki hankkeet liikkeelle. Ne eivät lähde ylhäältä alaspäin, vaan kyllä ne tulee sieltä alhaalta ylöspäin. Kiitos. Hyvä, kiitos tästä. Ja me nähdään sitten varmaan jossain muissa kuvioissakin, JP. Nyt mennään eteenpäin ohjelmassa, ja meillä on ilo saada mukaan tänään myös Merjan Bomram, joka on Unescon MAB-sihteeristöstä ja vastuussa Euromab-ohjelmasta, eli saadaan vähän kansainvälisiä ajankohtaisuuksiakin. I'm happy, really grateful that I can welcome you here and you had the chance to join us for today. And I apologize this language question. It's a shame that you can't be listening to the whole program today, but I'm really happy that we can at least take part of some of your thoughts about the MAB program and get some global aspects as well
Miriam is working for the secretariat in Paris, the MAB secretariat, but has also been always responsible, as long as I've been working with this, responsible for the Euromab network. And in that in connection with that, been very present in a lot of things that we are doing in the separate the biosphere research in themselves. And I think that's a very important thing, and we have been really grateful also for that support that I think every single biosphere reserve in the Eurobab network could say that you have been supporting us very much. So go ahead, Miriam. Okay, thank you very much. It's very nice to see your faces. For the few I have seen, it would be very nice to see all of you. I'm sorry that my Finnish has not improved during this strange times that we are going through, but it's very nice to connect with you. We've been through a difficult period of isolation with this COVID pandemic, and we are a bit starting to meet again people, at least in France at UNESCO. We are preparing for the general conference, and there will be some people live here with all the COVID prevention measure, and I must say it's very, very nice to see people, to interact with people, not through a screen. I had the chance to visit your countries indeed several times and visit amazing places, the biosphere reserves with you, Katia, in different seasons, including walking on the ice, which was amazing for me, I can tell you. And I heard Timo, I think that you mentioned that I understand that he left, and we had great interaction with him, and I look forward to see to meet with the person who has replaced him. So Finland is dear in my heart. Now, I'm not sure what you have talked about, let me know maybe before Katia. I know you wanted me to give an update where we are, but is there any specific things you want me to cover? I would be happy to do so in the next 10 minutes. And I would stay if there are some questions with you for the next 15 minutes, if it's okay with you. But there is any angle that you have started to discuss now that I need to address more specifically, Katia, before I share with you the latest thoughts? Not actually. Just the thoughts, latest thoughts about the program in itself. What's now the news, and also in general. So we get just the feeling of being a part of the global network. That's okay. My thought. Okay, excellent. So thank you so much again for the invitation. What I can share with you is, as you all must know, we are celebrating the 50th anniversary of the MAB program now, this year. So there were lots of events that were scheduled, and we have started to do lots of different things. Of course, the COVID situation didn't allow us to do as many physical meetings or maybe big events as we had scheduled. As you must know, the Euromab meeting has been postponed to next year. It was supposed to be held in September in Austria, so it's going to be postponed till next year. What I can say to you is maybe that we are going through a really big time of transformation since COVID-19. This is what is the feeling in the MAB program globally. And in this time of transformation, it's really important to see how we connect to each other, but also our relationship with what we call nature. And more than ever, the Biosphere Reserve and the MAB program is very relevant, especially when we are celebrating the 50 years of the MAB program. We can see all the lessons that were learned about having relationship with nature that is not based on domination, but that it's based on respect, on harmony, on how we can respect the cycle of natures, how we can demonstrate that it's possible to conserve biodiversity at the same time that we can develop and thrive as humans, as a community, etc. So this message is very central for us at UNESCO.
We are now, as I said, preparing for the general conference next week, starting next week for 3 weeks, and the member states will be approving the strategic plan for the next 8 years. And among this, MAB and the Biosphere Reserve play a key role because we are really seen within UNESCO now as the kind of leaders for what I call this coexistence or reconciliation between humans and the other living species. So I think it's very important that we are engaged with you in Finland and with all the group of EuroMAB and beyond, all the world network, in this moment where there are lots of polarities, division, black and white. You can see in many countries in Europe that you have polarization, people against. You can see it in many different areas, either politics or with this, the health and the vaccination, etc. I think it's very important that UNESCO to the MAP program is really showing that there is a way in the middle, a way that can really reconcile the polarities, the black and white pictures, and that we show that through the experience of the Biosphere Reserve, through what you do in Finland, that it's possible to conserve while thriving. It's possible to transmit to the next generation a planet, ecosystems that are going to be healthy. And it's very important that we have this message, especially in these times that are a bit uncertain, scary, with lots of anxiety, with lots of depression and maybe aggressivity in some of the countries. It's very important that we do that. And especially in the MAP program, I think that the values that we have in the MAP program in the Biosphere Reserves, the fact that we are committed for sustainable development locally, but that it has an impact nationally and internationally, this is very important. And those values, I think, are more needed than ever. The value of celebrating life, you know, that this is what is the most important. We have been through COVID-19, and this is very important to show that life is to be respected, that what we have to be alive is a gift, whatever your beliefs are, whatever you think this is coming from. But this is important. This is important also to empower people, to rise them up, not to criticize them, not to say that they are useless, but on the contrary, offer them opportunities. What could be the new green jobs? What could be the new way if we are really respectful of nature? And I think in the Biosphere Reserve, we have lots of initiatives of sustainable activities, empowering people that shows that it's possible to change the way we consume, the way we produce, without coming back to caves or to dark ages like some people think we should be or we could be doing. All these solutions that we have, all these solutions that you are sharing within Finland, with the EuroMAP group, with the World Network, about energy, about food, about transportation, about education, these are things that are needed. And one other value that is very close to UNESCO and the MAB is this feeling that we are connected. And I think the COVID-19 really reminded us about our interdependency with each other. What is happening in China had an impact all over the world. And also the fact that we are interdependent with nature, that is the basis of life. So this belonging together, even if you are in Finland, you are connected to a network, this is really important. And in the general conference that the member states are going to adopt a strategy, and in this strategy there is a intersectorial biodiversity strategy built on three pillars, and the MAB is going to be again leader and absolutely essential in that. One of the pillars is about restoration, so restoration about the relationship between people and the other species, but also restoring what we have been destroying and stop destroying, stop altering the ecosystem. Whenever it's working well, when we have the harmony between people and nature, and we have some good example in the Biosphere Reserves, then share that, how this is happening and what has happened. And then, as I said, what is really important is to show to our children and the young generation that it's possible to transmit a healthy planet. And this is very important in the Biosphere Reserve. So the power of youth,
amplify the power of youth, make sure that they are part of the solution is really, really important. So for us at UNESCO and in the MAP program, this celebration of the 50 years, the context of the COVID, the fact that we are now entering in the General Conference and that we are going to agree hopefully on the next strategy for the next 9 years, taking us until to 2030 when we are supposed to have finalized the SDG. This time for reconciliation is very important, and that the MAP program is showing through your work in the Biosphere Reserve that it's possible to reconcile conservation with sustainable development is very important. And especially when we are negotiating next year the post-2020 framework with the CBD, where we see that the objective, the target is that we increase the number of protected area or conservation by 30%. You must have heard 30% by 2030. The message of UNESCO is, yes, it's important to have places where we do conserve the most important ecosystems. It is important to stop destroying. It is important to build a relationship, but we should not do that only on 30%. We should do that everywhere. All humans should feel concerned, responsible for nature everywhere they live, including in cities. And so this is what UNESCO is promoting, and the biosphere reserves are an absolutely incredible tool for that, to show that it's connected landscape, it's connecting urban with nature. And this is a new way of living, a new way of living together on Earth. And this is the message of UNESCO, and this is what we're going to continue to work on in the next years together. And we really count on you and the Finnish Biosphere Reserve narrative and the story you have in the two Biosphere Reserve, and hopefully in another Biosphere Reserve that I know is under preparation. Well, I think this is a strong message that people need to hear, that it's possible, that we can do it, and that we have solutions and stories to tell about reconciliation, about changing this narrative. Humans can become, are in some places, custodians, guardians of the living. They are not only destroying. So I hope that I can count on you to help us to amplify this narrative and also give hope to our young generation that they don't have everything to fix, that everything is not on their shoulders, like I'm hearing, like you are the generation that is going to fix everything. No, we are still here, even if we are less younger for some of us. We have to support them. It's a transmission and it's a support that we have to give them. So this is what I wanted to share, Katja. I'm not sure this is what you expected from me. I can stay a little bit longer if there are any questions, but not in Finnish, of course. Thank you so much. Thank you. Kiitos. That's only what I know how to say in Finnish. Kiitos. And something else, but we have to drink for that. Thank you, Miriam. I can just start by greeting you and showing my face. I'm Vilma, so I'm the follower of Timo that from the North Karelian Biosphere Reserve. So as you said, he retired last year, and I have started in his position and following in his footsteps. So it's nice to see you, and nice to meet you. Nice meeting you too. They're very nice. Okay. And there's one hand raised. Päivi, go ahead. Yeah, I wanted to say hello to Miriam. Your wise words, they were just in need now at the moment for all of us. And as you already knew, Päijänne has finally taken steps forward. We are preparing, or we have already started a project preparing application to UNESCO for Lake Päijänne Biosphere. You know, you have followed us, you have been supporting us in the rocky road we have been for nearly 20 years now, but now I'm sure we are going forward finally really fast. Our intention is to leave the application next autumn. But this year will be hard work,
And we have the University of Jyväskylä, the House of Wisdom in university is taking care of the project. And we have a project coordinator, Mika Määtä, who is keeping our speech here today. But we hope we can be in contact also with you, Miriam, this year. Or if you have somebody to give us as a contact person, we understand fully you are really busy person, but if you can be, you know our history, we would be extremely happy if you could be our contact also during this year when the preparation is going on. But nice to see you, nice to hear you now. Yeah. Very nice to see you too, and of course you can contact me and we will do the best to assist you and hope that this will be born. Absolutely. Okay, thank you. We also have another hand raised. Irmeli, go ahead. Yes, thank you very much. I'm actually very happy that you mentioned the youth also, because if you see the bigger picture in what is ongoing is that in UN regulations and UN agreements now, they are very much highlighting also the youth and how the youth peace and security are also connected to youth and environment. And I'm very happy that also what comes to the Man and Biosphere Reserves that you recognize how important is the collaboration between the youth and various actors when it comes to the environmental collaboration. And I actually attached it there in the chat box that in Finland there is now the action plan for youth peace and security, which also highlights the environmental collaboration. And this Man and Biosphere Research globally, those are very important way to show that this type of environmental collaboration is also possible. And how we are here in Finland in the future implementing this national plan, it's very much also connected this type of global collaboration, what you are doing with this network of Man and Biosphere Reserves. So thank you for your presentation. Thank you very much. And then we have yet another hand raised. Pia, please go ahead. Hello. My name is Pia Proust. I come from the Archipelago Sea. Very nice to see your face again, Miriam. Hi, Pia. I guess that you are one of the most positive persons I have ever met. And I have to admit that sometimes I'm losing my faith. I have to admit, I don't say it to my children and I don't say it in my work, but it happens time to time. So I just want to know, where do you find your inspiration and your faith? Okay, that's I will say the reply is from you. I see every one of you struggling in this planet. I have an amazing job and I see everywhere from Australia to Finland to Brazil that there are some people who are doing amazing things and that nobody talks about them. And I know they are existing and I know they are creating things beyond their individual realm. So that gives me hope. So if we didn't have this network, yeah, sometimes also I lose hope, but then I just think about all of you and I just say, no, there are many, many people. It's not because you don't talk about them on the media that they don't exist and that they don't do valuable things. And I've seen changes and I've seen transformations and I've seen that one individual can really make a transformation for the whole community. And
you know, we are responsible for this situation, so we can fix it. It's not an external forces that came to Earth and say you have to do that. We are not slave from an external power that is forcing us to consume, to produce, to behave the way we are. We are responsible for our life. So I really do believe that what we have achieved in the MAP program over the 50 years and what we do daily in the biosphere reserves, that's the future. And that I also have the strong conviction that this is becoming the lighthouses that the world needs more and more than ever. So if I have one message today, it's okay sometimes to lose hope. I do that too, but not too long. And then just remember that there are other people, that you are not alone. We are here at UNESCO to back you up. And there is a wonderful network of people. And we are not alone neither in the World Network. There are other people like us that I'm connected to more and more. This is the time not to lose hope. This is exactly the time to continue what we have been doing more than ever and to have faith in that what we do has a purpose. And we should not give up. Absolutely not. Thank you. Great. I need to leave you now. Yes. I'm calling at another meeting. It was great to connect with you. I really do hope I can come to visit Finland again soon. I've been missing a lot of the travels, even though it's not really, we have to think about the consequences more and more than ever. But again, being in touch with humans and with nature directly, it's absolutely essential to our health and to our mental health. So I hope that more people have realized that. And this is also part of the transformation that is happening. But I really do hope that we meet again very soon. And I would be very happy to come as soon as I can to Finland again. Keep up the good work. Okay. And keep in touch and hope to see you at least in Finland, maybe next year, or in Austria in September 2022, if all goes well. Okay. But we are connected. Take care. Kitos again. Thank you, Katja. Thank you, Vilma. Thank you, everyone. Bye-bye. Bye-bye. Okei, eli jatketaan tästä. Nyt on hetkinen. On täällä avattu vielä. Tuossa. Noin. Joo, oli hienoa saada tässä alussa myös Merjamin näkemys. Hän on vastuussa, niin kuin sanoin, tästä Euromap-ohjelmasta. Ja täytyy sanoa, että tämä on tärkeä osa kyllä, että muistaa tämän niin kuin kansainvälisyyden ja tämän globaalin ulottuvuuden tässä ohjelmassa. Ja harmittava kyllä useimmiten on niin, että lähinnä niin kuin koordinaattorit on mukana näissä verkostotapaamisissa ja saa niin kuin enemmän yhteyttä muihin biosfäärialueisiin. Tämä olisi hienoa, jos saisi myös enemmän muita toimijoita ja ihmisiä mukaan. Mutta tosiaan antaa sitä voimaa, mistä Piiakin puhuu, niin se, että näkee, kuinka monta muuta on mukana ja tekee samojen asioiden eteen töitä, niin oli hienoa kuitenkin saada Merjamin kautta vähän tätä tunnetta, että miltä tuntuu. Me kutsutaan sitä MAP Familyksi, eli tämä on aika semmoinen niin kuin perheellinen tunne, että on hyvin läheisiä yhteyksiä ja ystäviä sen verkoston sisällä. Nyt on mun vuoro kertoa vähän Saaristomeren biosfäärialueesta. En itse ehkä esittäytynyt ihan kunnolla. Olen Katja Bonvier ja olen toiminut Saaristomeren UNESCO biosfäärialueen koordinaattorina nyt vuodesta 2007. Eli olen ehtinyt hieman olla mukana kyllä tässä nyt sekä kansainvälisesti että Suomen MAB-toiminnassa jo. Ja mukana mun tiimissä, mä halusin tässä heti alussa myös nostaa esille, että mulla on kaksi henkilöä täällä mukana tänäänkin, jotka ovat mukana biosfäärialueen toimistossa ja tekee tätä joka päivä työtä mun kanssa. Pia Proust, haluatko vilkuttaa, Pia?
onko Vilkotan. Vilkotan ja joo, tiedottajan tehtävissä lähinnä, mutta paljon muutakin kyllä kuin sitä. Ja Eriikka Silventoinen hoitaa meidän Biosfääriakatemia-hanketta, mistä puhun enemmän vielä. Eli nyt jatkan tästä. Tuossa näette Saaristomeren logoa, jos ei ole aikaisemmin huomattu. Sitten siinä oikealla tämä kuva halusin myös näyttää teille. Tässä näkyy aika hyvin, missä mennään, mikä on saariston biosfääri, mistä on kyse. Tämä kuva ollaan otettu Biosfääriakatemian yhteydessä esille ja käytetään paljon, hyödynnetään opetuksellisessa työssä, kasvatuksellisessa työssä. Saa hyvän kuvan siitä, että mistä itse asiassa tämä biosfäärialue käsite tulee, mikä on Saaristomeren biosfääri. Mutta kuitenkin ajattelin tässä alussa nyt, vaikka meillä oli hyvät puheenvuorot tuossa sekä J.P. Flanderin ja Merimi antoi hyvän kuvan tästä kokonaisuudesta, ehkä vähän taustaakin, niin varmuuden vuoksi käyn kuitenkin läpi tästä ohjelmasta muutama sana, että mistä on kyse. Eli tämä Man and Biosphere-ohjelmahan on tieteellinen, Unescon tieteellinen ohjelma 70-luvulta lähtien on ollut. Tämän ohjelman tavoite oli silloin, kun sitä perustettiin, että voisi parantaa tämän ohjelman kautta ihmisen ja luonnon välistä tasapainoa. Että haluttiin tämä ihmisen perspektiivi mukaan tähän luontoon liittyvän toimintaan. Ja tosiaan poikkitieteellinen ohjelma, ettei ole ainoastaan luonnontieteitä käsittelevä. Se erottuu paljon muista Unescon ohjelmista ja varsinkin ehkä sen takia, että tässä on tärkeää tämä niin kuin osallistuminen, että saadaan niin kuin tämä paikallisuus ja paikallinen yhteiskunta mukaan toimintaan ja kehittämään aluetta kestävästi. Biosfääriohjelman tehtävä voisi sanoa, että se on innostaa. Niin kuin Merian puhuu empowermentista, se on ehkä vielä parempi sana jotenkin, että antaa sitä niin kuin innosta ja antaa niitä työkaluja, miten voi olla mukana kehittämässä, löytämässä näitä paikallisia ratkaisuja maailmanlaajuisiin haasteisiin. Ja meillä on nämä YK:n tavoitteet totta kai meilläkin ihan keskeisessä roolissa kaikissa biosfäärialueissa. Tässä näkyy kartasta. Oli puhettakin, että yli 700 biosfäärialuetta tänä päivänä. Tämä on niin kuin aktiivinen ohjelma, joka on koko ajan, joka vuosi voi hakea biosfäärialuestatusta paikallisesta aloitteesta mieluiten ja lähtee sitten kuitenkin se kansallisesti se hakemus, eli valtio hakee sitä biosfäärialuestatusta tietylle alueelle, mutta aloite pitäisi aina tulla mielellään ruohonjuuritasolta ihan paikallisen aloitteen kautta tänä päivänä. Eli 727 biosfäärialuetta 131 maassa tänä päivänä, ja tämä kasvaa joka vuosi, eli tosi elävä ohjelma monella tavalla. Kaikki biosfäärialueet perustuu näihin kolmeen pilariin. Tämä on osa sitä ydinajatusta tässä biosfäärialue-konseptissa, että on suojelu, on kehittäminen ja sitten on tämä logistinen tukemisen funktio, että tuetaan biosfäärialueen statuksen ja toiminnan kautta sekä tutkimusta, seurantaa, opetustyötä, joka edistää kestävää kehitystä alueella. Kaikki biosfäärialueet hakee sitä omaa profiilista, omaa agendaa, mitä kannattaa omalla alueella, mihin fokusoidaan, mutta toimitaan kuitenkin saman sateenvarjon alla, tämän MAB-ohjelman alla. Eli siinä oli vähän sille yleisesti siitä ohjelmasta. Siihen voi perehtyä myös Unescon sivuilla MAB-ohjelman omat kotisivut. Ja Suomessa sitten, niin kuin on tullut nyt muutama kerta jo esille, niin on Pohjois-Karjalassa 92 perustettu biosfäärialue. Sitten oli rannikkoalueen Saaristomeren alue, mistä tulen puhumaan enemmän nyt kohta, ja sitten Vilma Pohjois-Karjalasta, mutta sitten joka muutama kerta jo mainittu, ja tässä tulee ohjelmassakin enemmän, on Päijänteen alueellakin aloite, joka on tosiaan, niin kuin Päivi sanoi, pitkään jo ollut prosessi, joka ehkä nyt vihdoinkin on
on toteutumassa, niin se on, tämä on Suomen kokonaisuus. Ja sitten jos sukelletaan tähän Saaristomeren alueeseen, niin tässä löytyy Saaristomeren kartta ja rajaukset, eli tässä on se alue, mikä on tänä päivänä nimitetty, saanut Unescon status, oli vähän eri rajaukset silloin, kun sitä perustettiin, mutta tämän hetkinen alue näyttää täältä, eli tämän rajauksen sisällä on Paraisten ja Kemiönsaaren kunnat, Paraisten kaupunki ja Kemiönsaaren kunta, saaristoalueet kuuluu tähän biosfäärialueeseen, eli rajaus meni juuri siinä, missä ensimmäiset lautat menee ulos saaristoon. Ainoa siltayhteys sisään, missä voi tosiaan kävellä sisään suoraan, on Kaasnesissa, sen Kemiönsaaren puolella on Löövön silta rakennettu, mutta muuten on tämä niin kuin lautta yhteysalusalue. Ja siellä ydinalueella on sitten Saaristomeren kansallispuisto, ja sen ympärillähän on tämä biosfäärialuekin perustettu, eli biosfäärialueilla on aina luontoarvoja, jotka on suojeltuja alueita keskellä, mutta biosfäärialue itsessään hän ei tuo sitä suojelua alueelle, vaan fokusoi enemmän siihen toimintaan sen niiden luontoarvojen ympärillä ja yhteydessä siinä niin kuin yhteiskunnan kehittämisessä. Vähän nyt jumittaa, katsotaan pääsenkö tässä eteenpäin. Ei. Syystä vähän jumittuu. Tulee kamerani, jos se auttaa. Jos ei Katja siulla lähde toimimaan, niin minä voin kokeilla tietysti jakaa täältä. Nyt meni. No, nyt lähti. Joo. Joo, nyt lähti. Siinä oli joku. Joo, eli ihan nopeasti ajattelin tässä vain visualisoida myös tämä ihminen ja luonto tässä meidän alueella, eli kaikenikäiset ja kaiken taustaiset elinkeinonharjoittajat, maanomistajat, tutkijat, kaikki, jotka toimivat alueella, jopa vierailijat ja alueen matkailijat tai kävijät, on kaikki nämä tärkeät ihmiset tässä meidän toiminnassa. Ja sitten totta kai nämä luontoarvot, mistä oli kyse, ja tässä ehkä eniten nyt fokusoin näihin kulttuuribiotoopien luonnon monimuotoisuuteen näiden suhteen, joka on ollut hyvin keskeisessä roolissa myös tämän biosfäärialueen ja kansallispuiston kun ne perustettiin. Ja tässähän on ihmisen rooli tärkeä, eli myös aika tämmöinen luonnollinen biosfäärialue, yhteys ihmisen ja luonnon välillä. Ja sitten totta kai suuri osa alueesta on meren pinnan alla myös. Ja meri itsessään hän on tärkeä monella tavalla myös kulttuurisesti ja ihmiselle, jotka asuu tänä päivänä tällä alueella. Tässä on nämä kolme pilari meillä, suojelu, kehittäminen ja tukeminen, myös vähän visualisoitu, mistä voi olla kyse. Meillä tämä toiminta, biosfäärialue toimii niin kuin työkaluna just viedä eteenpäin näitä asumiseen ja elinkeinoelämään liittyviä asioita, miten saada elinvoimaiseksi saaristo, miten ottaa huomioon näitä luontoarvoja ja kulttuuriarvoja tässä toiminnassa, kaikessa mitä tekee. Turvata niitä, mutta samalla myös, miten niitä voi hyödyntää tässä alueen kehittämisessä. Eli tässä on kuva myös artesaaniruokatuotteissa. Tämä on ollut meidän toiminnassa yksi tämmöinen tärkeä fokusalue. Ja muitakin on monta esimerkkiä. Sitten tuossa keskellä näette opetuksellinen toiminta, mikä on meillä nyt kasvamassa vielä isommaksi ja nähdään tosi tärkeäksi tässä toiminnassa. Saada mukaan lapset ja nuoret toimintaan. Ja siihen tulen vielä myöhemmin puhumaan muutamassa sana siitä. Tässä on
saatte vähän paremman kuvan näistä teemoista, niin luonto ja kulttuuri, saaristomeri, kestävä matkailu, elinvoimainen saaristo ja kiertotalous ja sitten Unescon biosfäärialueen näkyvyys. On 5 tämmöistä teema-aluetta, mitkä on pitkään jo ollut meillä mukana tämmöisiä, vähän niin kuin havainnollistaa paremmin, että mihin tämä biosfäärialue fokusoi toimintansa. Tässä näkyy organisaatio. Meillä on takana sekä ympäristöministeriö ja opetusministeriö, siinä taustalla opetusministeriö hoitaa näitä UNESCO-asioita ja kansainvälisiä yhteyksiä ja ympäristöministeriölle vastuu biosfäärialueista. Ja sen kautta sitten varsinais-Suomen ELY-keskus vastaa juuri tästä Saaristomeren alueesta. Ja me ollaan löydetty tämmöinen oma malli tähän koordinointiin silleen, että biosfäärialuetoimisto hoitaa ELY-keskus yhdessä kuntien kanssa yhteistyösopimuksen pohjalla. Silleen, että Parasten kaupunki itse asiassa on vastuussa biosfäärialuetoimistosta. Ja sitten meillä on ohjausryhmä, ja siinä on muutama tämmöinen keskeinen isompi organisaatio mukana, isompi toimija. Kunnat on edustettuina asukasjäsenillä, jotka Jan Carlson ja Daniel Wilson, ja sitten on Metsähallitus, OB-akademia ja Turin yliopiston ja muut organisaatiot. Ja sitten totta kai ELY-keskus mukana puheenjohtajana tässä ohjausryhmässä, jotka sitten enemmän ohjaa tätä strategisesti tätä toimintaa. Ja ne, jotka sitten toteuttaa toimintaa, on sitten kaikki toimijat alueella, biosfäärikumppanit, biosfäärilähettelijät ja myös muita toimijoita, jotka ei ole mukana näissä ohjelmissa. Eli yhdessä voi sanoa, että biosfäärialuetoimisto toimii yhteistyöohjelmana ja me koordinoidaan vaan näitä yhteyksiä eri toimijoiden välillä. Biosfäärialuetoimistossa näitte jo Pian ja Erikankin, josta mainitsin, ja Pia, minä olemme molemmat Parasten kaupungilla, me sitten taas Erika on Turunmaan saaristosäätiön palkkalistoilla. Eli meillä on vähän niin kuin eri organisaatiot myös, jotka hoitaa tätä jopa ydintoimintaa. Tämä Biosfääriakatemia on kuitenkin projektirahoituksella tällä hetkellä. Toimisto on osittain jo Biosfääriakatemian kautta siellä Saaristokeskus Korpoströmissä monelle varmaan tuttu, ja ollaan parhaillaan itse asiassa myös suunnittelemassa siirtää koko biosfäärialuetoimisto tänne Saaristokeskukseen, mikä on aika hyvä tämmöinen vierailukeskus samalla. Budjetti on 70 000 euroa, meillä on perusrahoituksena, mikä me saadaan ELY-keskuksen kautta tähän biosfäärialuetoimistoon, mutta sitten kaikki toiminta itsessään rahoitetaan aina säätiörahoilla tai EU-rahoituksilla tai eri projektien kautta, yhteistyöpartnereiden kautta. Eli ei toiminnalle itsessään ei ole mitään perusrahoitusta, vaan kaikki toiminta toteutetaan muilla keinoilla. Nyt se taas kumittaa. Noin. Ja tässä kuva vielä tästä Korpoströmistä, joka on myös kumppania ja toimii vähän niin kuin biosfäärikeskus. Siellä meillä on junnulabratoiminta, mikä on ilmaista toimintaa lapsille. Tässä on lyhyesti myös tärkeä partneri meillä Turunmaan saaristosäätiö, joka hallinnoi tämmöistä biosfäärirahastoa, joka on myös tärkeä työkalu tässä meidän toiminnassa, jonka kautta me nyt pyöritetäänkin tämä Biosfääriakatemia. Tämä saaristosäätiö on yhdessä biosfäärialueen toiminnan kanssa perustettu ja vieläkin käsi kädessä käy. Tässä on se tärkein ehkä osa tästä koko tästä esityksestä meidän toiminnasta, että meillä on niin kuin kaikki perustuu yhteistyöhön, eli tämä on tosi tärkeää saada tämä osallistaminen biosfäärialueen toiminnassa. Ilman sitä meillä ei ole paljon mitään toimintaa, ja sen takia meillä on nyt myös aika, ei niin kauan sitten jo perustettu myös tämmöinen partnerikumppanuusohjelma, mikä Pohjois-Karjalassa pitempään jo on ollut, joka mahdollistaa myös pienten yritysten tai pienten yhdistyksen olemaan mukana tässä toiminnassa. Ja sitten meillä on tämä lähettiläs-toiminta, mistä puhun enemmän myöhemmin, eli miten yksityishenkilökin voi olla mukana toiminnassa.
Sittenhän totta kai meillä on myös näitä kansainvälisiä yhteyksiä ja verkostoja, missä ehkä tämä Biosphere for Baltic on ollut tärkeimpiä nyt viime aikoina. Biosfääriakatemian toimintaa, niin muutama sano siitä. Tämä on niin kuin meillä nyt pari vuotta ollut tämmöinen pilotti, että yritetään saada kaikki meidän opetuksellinen työ yhden sateenvarjon alle. Nähdään sitä tosi tärkeänä saada mukaan lapset tähän toimintaan, ja että biosfääri jotenkin on läsnä ihan varhaiskasvatuksesta lähtien niin kuin lukion asti tai toisen asteen koulutuksen asti ja vielä nuorten aikuisten elämässä, kun he lähtevät muualle hakemaan, opiskelemaan tai hakemaan töitä, niin tämä olisi niin kuin jotenkin mukana heillä ajatuksessa ja heidän tulevaisuuden suunnittelmissa. Meillä on Junnulabra-toiminta on kaikille avointa ja ehkä lähinnä vierailijat, mutta myös kouluryhmät omalta alueelta käy siellä ilmaista toimintaa. Mutta sitten meillä on paljon yhteistyötä koulujen kanssa. Itse asiassa on ollut pitkään jo varhaiskasvatuksen kanssa ja siinä tämä Kalakamut, Jedan ja Jenge-konsepti on ollut hyvä tapa saada näitä biosfäärialueen aiheita mukaan siihen varhaiskasvatuksen toimintaan. En voi nyt enemmän mennä siihen. Joskus voidaan siitäkin enemmän puhua, ja iltapäivällä on myös pienryhmä tästä Biosfääriakatemian toiminta esitellään siinä. Mutta me nähdään se tärkeänä, että niin kuin siinä jo meillä on ratkaisunut täällä parhaillaan myös suunnitellaan, että miten koulussa voidaan olla mukana. Opettajan kanssa suunnitellaan, miten saadaan näitä kestävyysteemoja mukaan koko koulukäynnin aikana. Sitten meillä on muutama tämmöinen konsepti, mikä on myös kaikille avoin, niin kuin Junnulabra, niin myös on tutkimusmatka Saaristomerellä, joka on venesatamissa ohjelma. Ja sitten meillä on tämä biosfäärinen nuorison neuvosto, joka on just muutama vuosi sitten perustettu, ja mietitään sitä, millä tavalla parhaiten voidaan osallistaa nuoria aikuisia tähän toimintaan. Tässä muutaman kuva Junnulabrasta. Ja sitten viimeksi vielä muutama ajankohtaisuus, mitä tulee tässä lähiaikana tapahtua, että näette vähän konkreettistakin, että mitä nyt on menossa, niin meillä on juuri pidetty lehdistötilaisuus nuorten ilmastonmuutoksen liittyvien tunteiden kartoituksesta, jota ollaan tehty yhdessä Åbo Akademin kanssa, mikä vähän niin kuin antaa meillä ideoita, miten me voidaan auttaa nuoria ja suunnata meidän toiminta oikealla tavalla tähän. Ja sitten migraatio tulee olla teemana Saaristokeskus Korpoströmissä nyt vuosina 2022-2023, eli näyttely tehdään tästä ja koskee sekä ihmisten ja eläinten migraatiota. Se tulee myös vaikuttamaan paljon meidän toimintaan sille, että paljon näitä järjestetään tämmöistä oheistoimintaa ja webinaarisarjaa ja seminaaria liittyen siihen. Ja nyt tulee heti tässä ihan muutaman viikon päästä olemaan tämmöinen webinaarisarja kestävästä asumisesta ja rakentamisesta saaristossa. Tervetuloa mukaan, jos joku kiinnostaa. Ja sitten talvitapaaminen, jota järjestetään joka vuosi, niin on 4.3. ja sekin käsittelee kestävää asumista saaristossa. Eli vähän niin kuin alustetaan tätä migraatioteemaa, joka on tulossa. Ja sitten biosfäärin lähettiläskoulutus järjestetään nyt toista kertaa. Sitä on hirveästi toivottu, ja nyt on toinen koulutus alkamassa pian. Ja sitten vielä viimeksi tämmöinen kansallinen saaristoverkosto teemasta habitability, eli asuttavista saarista, ja mikä on käsi kädessä kestävän kehityksen kanssa, niin tämä on myös tämmöinen uusi uutuus, mitä ollaan Åbo Akademin ja Shagors Institute of Åbo Akademin keskeisessä roolissa kehittämässä. Noin. Eli kiitos mun puolesta. Tässä oli Saaristomeren biosfäärin alueesta, ja tässä on myös, jos haluatte löytää lisää tietoa, niin web-sivuista tai mailitse voi. Kiitos Katja. Jatketaan ohjelmassa niin, että minä esittelen sitten seuraavaksi niin kuin lyhyesti kokoan tästä Pohjois-Karjalan biosfäärialueesta, vähän peilaan niitä niin kuin eroja tuohon Saaristomeren biosfäärialueeseen. Ja niin sitten sen jälkeen mennään tosiaan ohjelmassa siihen, että me tarkemmin esitellään ensiksi Saaristomeren
lähettilästoimintaa ja sitten kerrotaan tästä Pohjois-Karjalan kumppanuustoiminnasta, mutta tosiaan siihen pohjalle taustaksi vähän sitä, että miten tosiaan täällä meillä tätä toimintaa tehdään, ja minä kun löydän täältä vielä tämän ikkunan, no niin, nyt päästään alkuun. Eli tosiaan, niin kuin Katja kertoi, niin Pohjois-Karjalassa tämä biosfäärialue on ollut vuodesta 1992, ja meillä nyt on tehty viime vuoden aikana uusi strategia tälle toiminnalle, ja siinä tosiaan määriteltiin, että tälle, kun on ollut puhetta Jukka-Pekka Flanderin puheenvuorossakin siitä, että biosfäärialueet on vaikeasti ymmärrettävä konsepti, niin tosiaan nostettiin tuohon rinnalle tällainen kestävän kehityksen yhteistoiminta-alue kuvaamaan sitä, että mitä se toiminta on. Ja tässä näette nyt kartalla täältä Pohjois-Karjalasta, että miten tämä maantieteellisesti meillä rajautuu tämä alue. Alun perin se on silloin, kun perustettiin, niin pienempi ollut, käsittänyt vain osia Ilomantsista ja Lieksasta, mutta nykyisin tosiaan käsittää meillä tämän koko Lieksan ja Ilomantsin kunnat ja sitten Tuupovaaran kaupungin osan Joensuusta. Ja kuten Katja kertoi, niin siellä niin kuin näissä biosfäärialueissa ajatellaan, että siellä on ydinalue, joka muodostuu niistä luonnonsuojelualueista, ja tässä noin värilliset alueet sitten kuvaa noita eri tavoin suojeltuja alueita täällä, ja sitten ajatuksena olisi löytää niitä keinoja myös siellä luonnonsuojelualueiden ulkopuolella, että miten löydettäisiin se tasapaino sen ihmistoiminnan ja luonnon välille. Ja meidän strategiassa me määriteltiin, että miksi me ollaan olemassa, mikä se tarkoitus on, niin on, että me ollaan toiminnallinen alusta, joka edistää alueen kestävää kehitystä tukemalla ihmisten luontosuhdetta ja luonnon monimuotoisuuden suojelua sekä vastuullisten elinkeinojen kehittymistä. Ja toiminnan idea tosiaan on etsiä niitä paikallisia ratkaisuja globaaleisiin haasteisiin, ja yhteistyössä siinä sitten on nämä eri verkostot. Ja täällä Pohjois-Karjalassa tämä organisaatio, niin sanotusti hallintomalli, on hieman erilainen tuolta verrattuna Saaristomerelle. Eli kuten sielläkin, niin biosfäärialue on siis ELY-keskuksen erikoistumistehtävä, mutta täällä se koordinaattori sitten on ELY-keskuksen työntekijä, eli minä. Tajusin juuri itsekin, että ei tainnut alussa tullut esittäydyttyä, eli siis minä tosiaan olen Vilma Lehtovaara ja ELY-keskuksen työntekijänä biosfäärialuekoordinaattorina ihan sillä työnimikkeellä, ja tosiaan viime vuoden kesällä tullut tähän nykyiseen tehtävään, niin aiempi koordinaattori Timo Hokkanen saattaa monille toimijoille ihan täältä niin kuin Pohjois-Karjalan ulkopuoleltakin olla tuttu henkilö, ja hän tosiaan sieltä ihan alusta asti melkein 30 vuotta teki sitä työtä täällä Pohjois-Karjalassa. Tosiaan yksinhän tätä työtä ei tehdä, eli sitä työtä ei tee koordinaattori yksin, ei edes ELY-keskus, vaan se on se koko verkosto, joka siinä mukana on. Eli biosfäärialuetoimintahan on tämmöistä vapaaehtoisuuteen perustuvaa yhteistyötä. Ja vähän toisin kuin Saaristomerellä, niin meillä on tosiaan työvaliokunta ja ohjausryhmä. Meidän työvaliokunta on tämmöinen toimintanyrkki niin sanotusti, eli kokoontuu 6-8 kertaa vuodessa, ja siellä käydään läpi niitä ihan käytännön asioita, että miten sitä toimintaa viedään eteenpäin, ja ohjausryhmä sitten on enemmän semmoinen, kokoontuu siis vain kerran vuodessa, ja siellä käsitellään niitä isoja linjoja sille toiminnalle. Ja siinä meidän strategiassa otettiin
päätettiin, että halutaan joku visio, mitä kohti mennään ja määritellään niitä arvoja, jonka kautta sitä työtä tehdään, niin meidän tavoitteena on siis, että Pohjois-Karjalan biosfäärialue on alueellisesti ja kansainvälisesti tunnettu kestävän kehityksen luonnon ja ihmisen hyvinvoinnin edelläkävijä ja mallialue. Ja sitten tämä visio myös jaettiin erilaisiin toiminnan pääteemoihin ja tavoitteisiin, joita kautta tätä toimintaa tehdään. Eli tässä on ne painopisteet, joihin täällä Pohjois-Karjalassa nyt noin seuraavat 10 vuotta tullaan keskittymään. Eli nämä hyvin vahvasti myös nojaa siihen MAP-ohjelman tavoitteisiin, mitä siellä on aseteltu. Eli siinä nousee esiin se luonnon monimuotoisuuden suojelu, mutta edelleen se ihminen mielessä pitäen, eli tarvitaan myös sitä toimintaa, joka miettii, että miten se ihminen saadaan siihen kuvioon mukaan. Sitten on näitä tämmöisiä tukitoimintoja, eli sen paikallisen osaamisen lisääminen, niin yhteistyötä näiden koulutus- ja tutkimuslaitosten kanssa alueella. Ja sitä, että ollaan hankekumppani ja toimitaan tämmöisenä pilotointialustana, jolla toivottavasti voitaisiin tehdä rohkeitakin kokeiluja. Sitten kolmantena on tämä elinkeinopuoli, ja meillä nyt päädyttiin rajaamaan tätä niin, että keskitytään luonto-, ruoka- ja kulttuurimatkailuun sekä luonnontuotteisiin, eli tämmöisiin luontoon kytkeytyviin elinkeinoihin ja niiden niin kuin kestäväksi kehittämiseen ja tukemiseen. Ja viimeisenä on sitten tämä sekä näiden kestävästi toimivien toimijoiden näkyvyys, mutta sitten myös se biosfäärialueen näkyvyys ja tunnettuus, eli nostetaan niitä kumppania ja yhteistyötahoja ja niiden sitä hyvää työtä, käytännön esimerkkejä esiin. Ja sitä kautta on tarkoitus parantaa sitä tunnettuutta, mutta myös lisätä sitä paikallista omistajuuden tunnetta siitä biosfäärialueesta. Ja ajatuksena on, että tämä tehtäisiin niin, että siinä viestinnässä korostuu paikallisuus, omaleivaisuus ja sitten semmoinen positiivinen asenne, niin kuin Merjaminkin puheessa tuli esiin se, että pitäisi niin kuin saada ihmiset voimaantumaan siitä, että he itse asiassa voivat vaikuttaa asioihin. Ja meillä täällä Pohjois-Karjalassa me on hahmotellut tätä toimintaa, että mitä se käytännön työ sitten täällä niin kuin ihan oikeasti on, niin me on jakanut sen 3 eri osaan, eli meillä on se kumppanuusverkosto, josta kohta kuullaan enemmän lisää. Siellä tapahtuu ihan siinä arjessa sitä kestävää toimintaa. Ja sitten on erilaisia hankkeita. Tuossa muutamia logoja viimeisimmistä hankkeista. Meillä on ollut useita hankkeita tuohon Venäjän suuntaan, kun tässä rajan läheisyydessä ollaan, eli tämmöinen Karelia CBC-ohjelma. Mutta sitten on myös Northern Periphery and Arctic-ohjelmasta esimerkiksi tuo SHAPE-hanke ollut. Ja sitten tosiaan nämä verkostot, mitä meillä on, että niitä on täällä paikallisesti, kansallisesti, esimerkiksi vaikka Fennoskandian vihreän vyöhykkeen yhteistyö. Ja sitten on näitä kansainvälisiä verkostoja, mitä tulee ihan tämän MAP-ohjelman kautta, niin kuin Euromap-verkosto, mutta sitten myös ollaan täällä mukana esimerkiksi Barentsin yhteistyöverkostossa ja Encore-verkostossa. Ja ihan loppuun näytän muutaman tämmöisen käytännön esimerkin siitä, että mitä nyt on vaikka viime hankkeissa tämmöisiä konkreettisia tuotoksia saatu aikaiseksi, niin yhteistyöhanke, jossa Metsähallitus oli mukana, niin siinä Metsähallitus loi Kolin luontomatkailusuunnitelman. Sitten on yhteistyössä Suomen ympäristökeskuksen kanssa tehty tämmöinen ratkaisu ja matkailuyrityksille. Ja samassa hankkeessa sitten tämmöisten niin kuin kestävien ratkaisujen pilotointikohteita tänne alueelle. Tässä lyhykäisyydessään tämmöinen tietopaketti Pohjois-Karjalan biosfäärialueelta. Ja seuraavaksi voitaisiin sitten taas mennä takaisin sinne Saaristomerelle ja
teidän esitykseen siitä lähettilästoiminnasta? Joo. Hetkinen, mä avaan siihen. Eli mä lupasin, että tähän vielä tullaan noin takaisin tähän lähettilästoimintaan ja kerrotaan vähän siitä. Aika sille lyhyesti mä ajattelin alusta ja kertoa, mistä tämä ohjelma, mikä on se idea. Ja sitten Kristiina Rainio, meidän biosfäärin lähettiläs, on mukana. Kristiina, ootko sä siinä? Mä en näe nyt. Olen täällä. Hyvä, joo. Hieno. mä lyhyesti alustan ja saat sitten kertoa vähän niin kuin lähettilään näkemys tästä ohjelmasta. Eli meillä ajatus oli, kun sitä perustettiin, että pitäisi niin kuin sanoin, löytää tapoja, miten osallistaa. Tämä yhteistyön kautta on se tärkein ja myös on tärkeä mun mielestä saada niin kuin yksityisiä ihmisiä mukaan, ei ainoastaan niin kuin tahot ja yhdistykset, vaan ihan biosfäärialuetta voi monet kasvot edustaa ja se on tärkeää, kaikki niin kuin oman profiilin kautta. Ja se tarkoittaa sitäkin, että haluamme jakaa myös niin kuin tämän vastuun samalla kuin ilon tästä, että meillä on UNESCO-status ja että meillä on tämä kaunis saaristoalue kaikilla ainutlaatuisuuksillaan. Ja yhdessä saamme enemmän tehty, niin kuin on todettu jo monta kertaa. Ja me biosfäärialueena, niin kuin tämä toimiston kautta, halutaan toimia alustana tälle yhteistyölle ja alustana tiedon vaihtamiselle. Ja sen kautta edistää kestävää kehitystä. Eli tämä on ollut meidän mielestä tosi, tosi hyvä tapa saada ihmisiä mukaan. Nyt mä saan tätä eteenpäin, mutta näette sen logon siinä. Proud Ambassador on semmoinen logo, mitä käytetään. Saa käyttää lähettiläänä, kun on käynyt koulutuksen. Mä nyt kerron seuraavasta, mä en saa tätä eteenpäin nyt taas jotenkin jumittua, mutta me ollaan järjestetty nyt kerran jo koulutus, missä myös Kristiina sitten on ollut mukana, eli sitä vaaditaan kaikilta, että on käynyt sen. Se on yleensä ollut semmoinen 5 kertaa, kurssikertaa, ja oppii biosfäärialueesta ja MAB-toiminnasta, UNESCOsta, mutta myös niin kuin saaristoalueesta, ja samanaikaisesti koko ajan perehtyy siihen niin kuin omaan roolinsa, että mikä on juuri minun roolini sekä, no hyvä, kiitos Vilma, sekä yksityiselämässä tai sitten ammattielämän kautta. Et voi itse valita, että millä tavalla haluaa olla mukana. Se on täysin vapaaehtoista, miten paljon on mukana, mitä tekee ja missä kuvioissa. Tärkeintä, että on halua olla mukana lähettiläänä ja puhua biosfäärialueesta ja näistä kestävyysteemoista saaristossa. Seuraava, Vilma. Joo, ja tässä näkyy se meidän mahtava jengi, joka on tämä ensimmäisen koulutuksen käyneitä, jotka toimii kaikilla hyvin eri tavalla lähettiläinä. Ja nyt Kristiina saa kertoa omasta näkemyksestä, että miten biosfääri. Aha, tuossa tuli käsi ylös. Jukka-Pekka, haluatko J.P. kysyä nyt tässä vaiheessa jo? Joo, anteeksi, mä keskeytin. Mä vaan halusin, mä joudun lähtemään tästä, kohta lähtee, juna lähtee kohti Hankoa ja linjaa tuolla eteenpäin. Mutta hei, mä halusin kiittää tästä ensinnäkin, vaan käydä tilaisuudetta, vaan kommentoida, että erittäin hienoa toimintaa, niin kuin molemmissa biosfäärialueilla toiminnassa voi sanoa, että kun muistaa ne alkuvaiheet, niin ne on kehittynyt oikeaan suuntaan. Sitten sen verran tuosta vapaaehtoisuudesta vielä, että joskus mullekin sanottiin, että miksei noita biosfäärialueita niin kuin ohjata niin kuin kovemmalla kädellä, eli niin kaiken kaikkiaan. Ja tässä on mun mielestä myöskin se tärkeä pointti, niin kuin huomasin, että hallinnollisesti on erilaisia. Että mä olen ainakin pitänyt aina tärkeänä, että nimenomaan, että ne muotoutuu sen paikallisen olosuhteiden mukaan. Ja sieltä syntyy, niin kuin näkyy, niin 2 erilaista mallia, mutta molemmat on toimivia. Esitykset oli erinomaisia ja kuvastaa hyvin alueiden luonnetta, eli Pohjois-Karjalan ja sitten Saaristomeren, molemmat oli hyvin niin kuin erilaisia mun mielestä, eli ja toisessa painottu tämä ihminen aika voimakkaasti Saaristomerellä, ja sitten tuolla taas sitten oli erinomainen tämä Vilman esitys, ja toisaalta se totesi myöskin, että
hyvin oli Vilma uutena päässyt käsiksi tähän koko asiaan. Eli kyllä tämä koordinaattorien työ on todella tärkeää ollut. Ja sitten vielä yksi nopea kommentti, eli alkuvaiheessa nämä oli enemmän suojelupainotteisia näiden noista rajauksista. Ja olin itsekin aktiivinen siinä vaiheessa, että pitäisi saada enemmän se ihminen näihin rajauksiin mukaan. Ja nämä isot rajausmuutokset, jotka tehtiin sitten, niin mun mielestä nämä on ollut ihan olennaisia, että nyt nämä on todellisia biosfäärialueita. Ja vielä, että kommentoisin nopeasti siinä, eli nyt on otettu myöskin hienoa, että on akatemiat, mutta on se, että on myöskin tämä jälkipolvi lapset otettu mukaan. Eli jos mä luen tämän, mitä tuolla Unescon sivuilla on yksi määritelmä tästä näistä mapa-alueista, niin siellähän todetaan, että ne on learning places for sustainable development. Ja itse mä näkisin, suomentaisin tämän niin, että ne on nimenomaan kestävän kehityksen oppisaleja. Oikeastaan tähän mä lopettaisin kiireiden junalle ja mä kiitän tosiaan aivan niin erinomaiset esitelmät ja erinomainen alkupäivä ollut tähän mennessä. Ei muuta kuin mennessä. Ja kiitos. Samalla lailla eteenpäin. Joo. Kiitos paljon. Okei, jos sä Vilma otat seuraavan sadin, niin Kristiina saa jatkaa tästä. Joo, mä olen tosiaankin Kristiina täältä Houtskarista tämän saaristotien päästä. Siitä tosiaan tämä biosfääri oikeastaan sitten, tai tämä biosfäärialue sitten oikeastaan vasta sitten alkaa silleen kaikki ne avaruuksinen. Mä istun tällä kertaa täällä ulkona, on mukana tällaisessa yhteydessä. Ja mä halusin tuoda tähän keskusteluun tai tämän lähettilän näkökulman siltä kannalta, että mitä tämä on mulle merkinnyt, kun olen muuttanut biosfäärialueelle, sitten niin kuin löysin tämän lähettiläskoulutuksen. Ja mä ajattelen, että se ei ole varmaan myöskään niin kuin sellainen vierastilanne sinne Pohjois-Karjalaan, kun olen jossain niin kuin kohtuusliikkeen tapaamisessa tavannut näitä sinne Kolin alueelle muuttavia ihmisiä, että niin kuin miten ne hakee niin kuin tavallaan sitä sielun maisemaa ja mikä mullakin oli se niin kuin lähtökohta ja tavallaan semmoinen ilo siinä kohtaa, kun mä huomasin, että tämä lähettiläskoulutus alkoi. Ja se oli niin kuin semmoinen sydämen ääni heti siihen, että siihen mä haluan mennä mukaan, koska siinä toteutui niin paljon tavallaan, siinä niin kuin yhdistyi mulle se, niin kuin se sielun maisema, minkä takia mä olin tänne saaristoon muuttanut. Siinä yhdistyi tavallaan se mun aikaisempi kiinnostus tämmöinen kestävästä elämäntavasta ja se aikaisempi niin kuin se yhteys, mitä mulla oli Ruotsissa, niin kuin Ruotsissa tämmöiseen siirtymäliikkeen toimintaan. Ruotsiksi liikkeen nimi on Omställningsrörelse ja englanniksi sitä kutsutaan Transition Towns. Mä en tiedä, mikä se suomenkielinen nimike on. Ja mä olin tosi iloinen, kun mä kuulin tätä Meriamin puheenvuoroa, että tämmöistä niin kuin toivoa ja positiivisuutta. Mä ajattelin, että me ollaan niin kuin hyvin lähellä tavallaan sitä siirtymäliikkeen niin kuin tunnemaailmaa siinä kanssa. Kun mä olin käynyt tämän koulutuksen, niin se oli mulle semmoinen niin kuin merkityksellinen asia siinä, että mä koin, että mä ensinnäkin niin kuin tulin osaksi jotakin semmoista mulle niin kuin siinä vaiheessa vielä uutta yhteisöä. Ja mä sain niin kuin tavallaan semmoisen isomman laiturin seistä kuin se oma pieni kotilaituri siellä jossakin omassa kotirannassa. Tavallaan semmoisen niin kuin laiturin, mistä käsin voi toimia ja nähdä ja vaikuttaa ja innostaakin. Ja mä sain osaksi, niin kun tulin osaksi tavallaan semmoista lähettiläsjoukkoa ja semmoista organisaatiota, minkä ajattelutavaa mä koin hyvin omakseni ja innostavakseni. Olla lähettiläs, niin mutta täytyy suoraan sanoa, että se ei ole aina helppoa, koska siinä on jollakin tavalla hyvin yksin. Ja mä ajattelin, että ilman meidän näitä niin kuin toistuvia lähettilästapaamisia, niin se olisi ollut niin vielä niin kuin paljon yksinäisempää. Että nämä lähettilästapaamiset, mitä Katja Joukkonen on järjestänyt, on niin kuin musta ollut hyvin oleellisia siinä. Että saa niin kuin tavallaan sitä taustaa, voi tavata muita, voi niin kuin
et se perusta tulee tavallaan sille niin kuin vahvistuu kaiken aikaa. Ja ehkä mä sille haluaisinkin sanoa sitä, että jotenkin pitäisi niin kuin miettiä siitä, että miten tämä niin kuin lähettilän yksinäisyys voisi, niin kuin, että niin kuin mitä sillä niin kuin voisi tehdä. Ja mä ajattelinkin, että semmoinen niin kuin lähettiläiden yhteistyö ja semmoiset yhteisten hankkeiden niin kuin aloittaminen ja tukeminen, että siitä saisi sen yhteisön voimaa. Ja sitten siinä välillä ihan semmoisia niin käytännön hankalia tai semmoisia käytännön haasteita, esimerkiksi rahoitus tai niin kuin, ja myös niin kuin semmoisena henkilökohtaisena haasteena on ollut, niin kuin miten puhua tämmöisillä pienillä paikkakunnilla tämmöisistä haasteista, tai niin kuin käyttää sellaista sanaa kuin kestävä kehitys, hållbarhet, niin mä huomaan, että ihmisillä, että se herättää vahvoja tunteita. No nyt se aika on tietenkin muuttunut näiden kahden viime vuoden aikana tosi paljon, ja kaikki koko maailma puhuu niin kuin siirtymisestä fossiilittomaan elämään ja yhteiskuntaan ja näin. Ja sitten mä ajattelinkin sillä tavalla, että meillä lähettiläillä, koska me ei olla suurlähettiläitä, vaan me ollaan lähettiläitä. Ja että meillä olisi niin kuin sellainen tärkeä tehtävä niin kuin olla hyvin persoonallisia, tehdä hyvin tämmöisiä persoonallisia aloitteita meidän siinä omassa pienessä lähiyhteisössä. Ja jotenkin just mä pystyn niin hyvin liittymään tämän Meriamin siihen ajatukseen niin kuin herättää semmoista innostusta ja toivoa ja kannustusta tavallaan, koska mä ajattelen jotenkin sen tänä aikana ehkä korostuu vielä sillä tavalla, koska iso yhteiskunta on nyt kovaa vauhtia muuttumassa ja siirtymässä kohti kestävää kehitystä. Ja eilen just kun mä kuuntelin jotain ilmastopaneelia, niin kuin, että miten niiden poliitikot on niin kuin viemässä näitä asioita eteenpäin, mutta että me ihmiset, niin kuin me ihan pienet ihmiset ei aina niin kuin pysytä siinä mukana, siinä on ne niin kuin tavallaan ne haasteet, ja jotta se niin kuin silta niiden suurien päätösten ja niiden yksilöiden välillä ei tule liian isoksi, niin että mä ajattelin, että me lähettiläät ollaan niin kuin siinä niin kuin semmoisessa tärkeässä roolissa, että me uskallettaisiin tuoda niitä meille tärkeitä sydämen asioita esille. Ja sitten mä ajattelen myös, huomaan tekeväni paljon sitä, että kaikissa niissä yhteyksissä, missä mä oon mukana yrityksissä ja työssä ja näin, niin että niin kuin jotenkin aina tunnustelee sitä tilannetta, että hei, niin kuin mitä tää, niin kuin, miltä tämä näyttää mun lähettilään silmälasien takaa katsottuna. Mä voisin sitten ehkä tässä lopuksi vielä kertoa jotakin, että niin kuin mitä mä koen, että milloin minä olen ollut lähettiläs. Niin mä ehkä olen ollut kokenut, että tämä on niin kuin semmoista lähettilästyötä, kun järjestettiin tällainen semmoinen kestävän kehityksen viikko täällä meillä kaukana Houskarin saaristossa, ja sitten koronatilanne niin kuin esti sen jatkamisen, mutta se on kuitenkin yhä edelleen meillä tuolla ajatuksissa. Sitten meillä on tämmöisiä pieniä, ihan semmoisia pieniä paikallisia hauskoja aloitteita on ollut. Esimerkiksi me ollaan silloin, kun oli biosfäärialueella tämmöinen teema, tämmöinen muoviton saaristo, niin mehän innostuttiin tekemään kangaskasseja joukolla. Ja ehkä viime kesänä me tehtiin tämmöinen kyläviljelmä tänne meidän kylälle, mikä on silleen alku Kuopissaan ja mitä me halutaan kehittää eteenpäin. Sitten mä ajattelen myös niin kuin tämmöisissä, niin kuin mä sanoinkin jo aikaisemmin, niin kuin yhdistystoiminnassa tuoda sitä esille. Ja sitten mä ajattelen, että ensi syksynä, kun me järjestetään saaristonaisseminaari, niin se on jotenkin aivan selvää, että siinä tämä, niin kuin tämä biosfäärialue ja nämä kolme voimanaista, jotka on tätä hanketta vetämästä ja saaristossa, niin että niillä niin itsestään selvästi niin heitä täytyy tuoda esille ja niin sitä naisenergiaa ja sitä biosfäärialuetta, koska kun mä kuuntelin Katja, niin aivan mahtavaa työtä hän te olette tehnyt, tai me ehkä mä sanoisin niin. Joo, että mä halusin korostaa semmoista niin kuin persoonallisuutta, rohkeutta, positiivisuutta ja nostaa myös niitä tarinoita esille, mitä Meriam puhuu. Että et se ei aina
tarvitse olla niin kuin suuren suurta, mutta et rohkeasti kantaa sitä, että minä olen ylpeä Saaristomeren lähettiläs. Kiitos. Tämä oli mun tämmöinen lyhyt puheenvuoro tässä. Kiitos Kristiina. Tämä oli tosi tärkeä näkemys ja juuri tätä mä haluaisin vielä korostaa, että saa olla omana itsenä ja ei tarvitse olla niin merkittäviä asioita, vaikka Kristiinakin on mukana tosi monessa asiassa ja pohdiskelee ja miettii paljon tätä lähetteläisyyden roolia, mutta me ei vaadita mitenkään sitä kaikilta, eli tämä on myös tärkeä mun mielestä tässä toiminnassa, että saa olla omalla tavalla mukana riippuen, että meillä on paljon oppaita, saaristo-oppaita mukana, meillä on opettajia myös eläkkeellä olevia ihmisiä, jotka haluaa enemmän tässä niin kuin yksityiselämässä olla etenkin omissa verkostoissa. Että tämä voi olla niin kuin ihan sen mukaan, mitä itselleen sopii, ja se on se tärkein mun mielestä. Mutta sitten toinen asia, että miten me tuetaan sitten sen jälkeen, kun on tullut lähettilääksi, niin sekin on tosi hyvä, että se on hyvä, että nostat esille, Kristiina. Meillähän on, järjestetään 4 kertaa vuodessa tämmöisiä tapaamisia lähettiläille. Joo, ja pyydetään näitä teemoja teiltä, ja mistä haluatte tietää enemmän, ja että uskallatte puhua näistä asioista myös lähettiläänä ja näin. Mutta voisi varmaan löytyä vielä parempia, näin kuin sanoit, että monet voisi varmaan osallistuakin vähän tiivimmin yhteistyöhön. Niin hyvä, kiitos tästä sun puheenvuorossa tässä. Ja iltapäivällä jatkuu keskustelu sillä viestintä- ja lähettiläsryhmässä, eli meidän täytyy tästä mennä eteenpäin ohjelmassa, mutta kysymyksiä voi laittaa chattiin nyt, jos on jotain, niin mä voin tässä vastata chatissakin. Joo, kiitos. Poistun nyt hetkeksi, mä jatkan iltapäivällä sitten. Joo, hienoa. Kiitos Kristiina. Kiitos, hei. Joudun tosiaan täältä kiirehtimään tätä, ollaan pikkusen aikataulusta jäljessä, niin otetaan tosiaan tähän sitten lyhyt esittely tästä Pohjois-Karjalan kumppanuusverkostotoiminnasta. Ja tämäkin keskustelu sitten jatkuu iltapäivän siellä ryhmässä. Mika Honkanen olikin jo laittanut tuonne chattiin herättelykysymyksiä sitten sitä kolmannen ryhmän keskusteluja varten. Tosiaan lyhyesti käyn nyt tämän läpi ja annan myös sitten Tuomiston Eerolle tässä puheenvuoron, ja sitten varmaan pikkusen nyt me joudutaan menemään yliajalle, että me pahoittelen jo tässä vaiheessa Mika Määttää, että hänen puheenvuoronsa tulee pikkusen varmaan venymään sen yli puoleen, mutta toivottavasti monet teistä pystyy jäämään sitten kuuntelemaan. Mutta tosiaan niin täällä Pohjois-Karjalassa on siis tämmöinen kestävän kehityksen kumppanuusverkosto, ja siinä toiminnan ideana, nyt jahas, mullakaan ei slaidit liiku, no nyt kyllä, siinä ideana on siis se, että täällä paikallisesti semmoisia toimijoita, jotka jo toimii kestävästi ja jotka niin kun, haluaa kehittyä siinä yhä niin paremmaksi, niin heitä on koottu yhteen ja tarkoituksena on tämmöisiä toimijoita nimenomaan auttaa huomaamaan, että mitä vahvuuksia heillä tähän kestävään kehitykseen jo on, mitä he tekevät jo oikein ja jäsentämään niitä ja sitten miettimään ja asettamaan itselleen tavoitteita, että ne pystyisivät sitä omaa toimintaansa vielä kehittämään entistä kestävämmäksi ja vastuullisemmaksi. Ja sitten tämän verkoston niin kuin semmoisena ajatuksena on, että se tarjoaa vertaistukea ja käytännön tukea siihen, eli voidaan, niin kuin tässä biosfäärialuetoiminnassa se koko idea on, että näitä hyviä käytäntöjä jaetaan alueelta toiselle, mutta myös siellä alueen sisällä. Ja sitten niin kuin innostutaan toisten esimerkistä. Ja sitten tätä niin kuin käytännössä tämän järjestelmän, niin nämä toiminnot on tässä vaiheessa tosiaan saatu näiden erilaisten hankkeiden kautta. Et meillä on hyvä verkosto, jossa on hyvä määrä jo erilaisia kumppaneita. Tässä ei nyt ehkä ihan kaikkia logoja en tähän saanut mahdutettua, mutta siis ympäri tätä biosfäärialuetta ja itse asiassa myös, kuten tuosta kartasta näkyy, niin moni täällä biosfäärialueen ulkopuolellakin. Ja
hyvä niin kuin pohja tälle verkostolle on, ja siellä niin kuin riippuen sitten aina kunkin toimijan omasta aktiivisuudesta ja vähän siitä, että minkälaisia hankkeita meillä on ollut, niin sitten se toiminta on ollut kunkin kumppanin kanssa sen mukaan joko hyvin aktiivista tai sitten ei niin aktiivista. Ehdottomasti myös kehittämisen tarpeita tässä verkostotoiminnassa on, että saataisiin tästä toiminnasta entistä enemmän semmoista verkostomaisempaa, että se koordinaattorin rooli semmoisena keskipisteenä ei olisi niin vahva, vaan että sitä niin kuin vuorovaikutusta olisi sitten laajemminkin näiden toimijoiden välillä nimenomaan sen kestävän kehityksen toiminnan näkökulmasta. Ja lyhyesti meillä se toiminta menee siis niin, että on joku kiinnostunut tai jotakuta ehdotetaan kumppanuusverkostoon. Me käydään neuvotteluja sen tahon kanssa siitä, että niin kuin, sopiiko he tavallaan tähän joukkoon, onko heidän toimintansa jo kestävää ja onko siellä aito halu kehittyä yhä kestävämmäksi. Tosiaan kirjataan yhdessä tässä seuraavalla slaidilla näkyy ote tästä yhdestä osasta sitä sopimusta, eli eri näillä kestävyyden osa-alueilla kootaan niitä vahvuuksia ja tavoitteita. Ja ne tosiaan kirjataan ylös. Ja sitten tästä keskustellaan työvaliokunnan kanssa, joka sitten joko hyväksyy hakemuksen tai siihen pyydetään mahdollisesti jotain täytettä, tai tietysti sekin mahdollisuus on, että hakemus hylätään. Ja ajatuksena on se, että tämän kumppanuusverkoston kautta tosiaan sitten myös saa se toimija näkyvyyttä sille omalle kestävyys- ja vastuullisuustoiminnalleen. Ja mä nostin tähän slaidiin esiin tuon Saaristomeren. Heillä on ihan tämmöinen oma logo tätä toimintaa varten, ja samoin on esimerkiksi nostin tuolta Westerosin biosfäärialueelta Skotlannista. Niin heillä on tämmöinen ihan oma logo sitä varten. Meillä taas se on sitten tämä meidän biosfäärialueen logo, johon saa tietyt käyttöoikeudet, ja sitten tämmöinen laatta seinälle nostamaan esiin sen paikan. Ja tässä muutama nosto siitä, miten on koettu, että mitä hyötyä tästä on. Eli on niin kuin päästy mukaan kansainvälisiin hankkeisiin, johon muuten ei välttämättä olisi mahdollisuutta ollut päästä. Ja sitten se, että kun on mukana tämmöisessä toiminnassa, jossa on laaja verkosto erilaisia toimijoita, että meilläkin on niin kuin jos otetaan työvaliokunnat ja kumppanuusverkostot sun muut mukaan, niin siellä on kaikkea kunnista yrityksiin, niin sitä kestävää kehitystä ja kestävyyttä pääsee näkemään niin eri näkökulmista, niin se oma ymmärryskin on siitä laajentunut. Ja sitten tuossa on esimerkki Erä-Eerolta, että ihan tosiaan näitä hankkeita monesti tehdään sitten just näiden kumppanuusverkoston jäsenten kanssa, niin tässä NatureBest-hankkeessa tosiaan tuonne Erä-Eerolle sitten saatiin päivitettyä noi aurinkopaneelit. Mutta nyt annan puheenvuoron Eero Tuomistolle. Eero on siellä langoilla valmiina. Ääni ei vielä kuulu. Nyt näkyy kuva. Niin, nyt se helpottaa, kun aukaisee mikrofonin. Kyllä vaan. Kiitos. Eli, ole hyvä. Ja terveisiä. No niin, terveisiä täältä Suomen itäisimmästä kunnasta Ilomantsista ja erityisesti sinne eteläiseen ja keskiseen Suomeen. Tässä on mun mielestä aika mainio, kun mä olen tätä miettinyt ja kuuntelin tätä Saaristomeren esitystä, niin nämä on hyvin erilaisia nämä alueet, ja tämä on musta hauska tutustua nyt sitten myöskin tähän toiseen biosfäärialueeseen. Ja kun tässä nyt on tarkoitus tutustua vähän toisiimme, niin mä muutamalla sanalla kerron Ilomantsista. Ja kuten
tämä J.P. Flander totesi tuossa alustuksessaan, niin me ollaan todella syrjäseudulla ja tämä maantiede määrittää meitä hyvin vahvasti. Ja tuossa Vilman näyttämässä kartassa se oikeastaan asia selvisikin, että Venäjän raja on siinä tämmöinen hyvin merkittävä tekijä. Ja tämä Manner-Euroopan itäisin piste on täällä meillä Ilomantsin Hattuvaarassa ja se on 70 kilometriä Pietarin itäpuolella. Eli me ollaan siis aika syvällä tuolla idässä. Ja tämä niin kuin rajaseutu, Ilomantsi, Lieksa ja Tuupovaara, tämä biosfäärialueen kunnat, niin ne on aina ollut tässä idän ja lännen välissä. Ja tavallaan tämä sotien ja valtapolitiikan historia määrittää hyvin paljon tätä meidän elämää ja on määrittänyt. Ja se näkyy niin kuin tässä ihmisten toiminnassa ja kulttuurissa yhä edelleen. Sotahistoria on yksi tämmöinen keskeinen matkailuvetovoimatekijä tällä alueella. Sitten me ollaan Kalevalan syntysijoilla, että jos Suomesta haluaa löytää karjalaista kulttuuria yhtään, niin tämä on ainoa paikka, jossa sitä on vähän jäljellä. Ja sitten tämmöinen yllätysjuttu, että Ilomantsia määrittää aika paljon uskontoa. Että tämä on Suomen ortodoksisin kunta, kun suomalaiset keskimäärin 1% on ortodoksia, eli 100, niin Ilomantsissa ortodoksia on lähes joka viides. Eli melkein 20%. Tämmöinen ekumeeninen yhteistyö kristillisten kirkkokuntien välillä on erittäin vahva. Eli nämä on kaikki tätä niin kuin ihmistä ja kulttuuria leimaavaa toimintaa, joka sitten on osa tätä biosfäärialuetta ja biosfäärialueen toimintaa. No, tästä luonnosta lyhyesti vielä, että siis kansallispuistoja täällä meidän biosfäärialueella mehän on 3 ja luonnonpuistoja 1. Ja näistä kansallispuistoista 2 on Ilomantsin alueella. Ja se luonnonpuisto on Koivusuo ja sekin on täällä. Mutta jos mennään tähän biosfäärialueen rooliin, ja minä edustan nyt tässä matkailutoimijoita ja olen siis Ilomantsin matkailuyhdistyksen toiminnanjohtaja. Ja mä sanoisin, että meille tämä biosfäärialue on, se on suuri mahdollistaja, mutta se on samalla vielä valtavan suuri hyödyntämätön mahdollisuus, eli tämmöinen käyttämätön resurssi. Ja tämä biosfäärialue on verkottanut meitä erittäin paljon, se, niin kotimaassa kuin kansainvälisesti, ja se on avannut ikkunoita maailmalle, että se on musta niin kuin hirmu tärkeä juttu, ja se tapahtuu tämän hanketoiminnan kautta. Ja mä otan tästä esimerkiksi nyt tämän SHAPE-hankkeen, johon toi Vilma viittasi. Ja SHAPE tulee sanoista Sustainable Heritage Areas, ja sitten se on Partnership for Ecotourism, eli tämmöinen kestävän matkailun hanke, se on nyt päättynyt. Se päättyi tuossa vuosi sitten, ja se verkotti siis pohjoisia biosfäärialueita Norjasta, Islannista, Skotlannista ja Suomesta. Ja Ilomantsin matkailuyhdistys oli siinä kumppanina. Ja me kehitettiin tässä yhteydessä tämmöinen tuote, matkailutuote, joka nimettiin Koitajoki luonto triathloniksi. Eli Koitajoki Nature Triathlon. Se yhdistää niin kuin veneilyn, patikoinnin ja pyöräilyn. Eli 3 liikuntamuotoa, mutta on kuitenkin tämmöinen omaan tahtiin suoritettava juttu. Ja tämä on sitten semmoinen niin kuin matkailupaketti, jota myydään ja tässä hankkeessa reilun 2 minuutin video, jonka Vilma teille nyt kohta näyttää. Ja siinä liikutaan Suomen itäisemmässä kylässä Möhkössä ja Petkelijärven kansallispuistossa ja sitten Koitajoella, joka on tämmöinen hyvin erämainen Ilomantsia halkova joki, joka koukkaa välillä tuolla Venäjän puolellakin. No, Vilma, ole hyvä. Thank you.
Joo. No niin, kiitos. Eli tässä hankkeessa syntyi ihan oikeita tuotteita ja nämä henkilöt, jotka esiintyivät tässä videossa, ovat skotteja ja biosfäärialuekumppaneita kahdelta eri biosfäärialueelta. Heitä oli 13 ihmistä meidän vieraana täällä Ilomantsissa ja he testasivat tätä tuotetta. Muutenkin siinä tietysti verkotuttiin ja kehitettiin erilaisia ajatuksia ja ideoita. Ja mun mielestä niin kuin yksi merkittävä juttu tässä on, että nämä kontaktit on säilynyt. Nyt on sellainen tilanne, että yksi näistä henkilöistä, joka esiintyi tässä videolla, on tämmöinen skottilainen wildlife manager, joka etsii asuntoa Ilomantsista ja hän olisi muuttamassa ensi kesänä tänne, jos vaan löytää jotain hänelle sopivaa työtä. Ja toinen puolesta haluaa nyt tuoda ensi kesänä sitten ryhmä skotteja tänne Ilomantsin möhköön ja he haluaisivat suppailla tällä Koitajoella. Että tämmöisiä asioita niin kuin syntyy tällaisissa niin kuin yhteyksissä. Ja tässä on poikimassa myös jonkinlaista kansainvälistä jatkohanketta nyt tietääkseni. Ja sitten lopuksi yksi asia, jonka mä haluaisin tuoda tässä lopuksi vielä esille, on Visit Finlandin Sustainable Travel-ohjelma, joka on hyvin paljon pinnalla nyt ja siitä, niin kun, sitä ajetaan kuin käärmettä pyssyyn tuolla matkailukentällä. Ja sehän tarjoaa yrityksille tämmöisen konkreettisen kestävän matkailun työkalupakin. Mutta siihen kuuluu joku kestävän kehityksen sertifikaatti ja se on osoittautunut aika haastavaksi ainakin meidän pienille matkailuyrityksille, koska se on työläs, se on kallis ja se on uusittava määrä välein. Ja meillä ei ole yhtään sellaista yritystä, joka nyt lähtisi tai pystyisi tätä toteuttamaan. Ja niinpä me on heitetty tässä ilman yhteinen vaihtoehtona, että voitaisiko me kehittää tätä toimintaa biosfäärialueen kanssa yhteistyössä, vaikka se nyt ei mikään sertifikaatti olekaan tai siellä ei taustalla ole. Mutta mun mielestä niin kun, jos tätä kumppanuussopimusta lähdetään ihan aktiivisesti viemään eteenpäin ja toteuttamaan, ettei se jää pelkäksi kuolleeksi kirjaimeksi, niin tätä kestävän kehityksen näkökulmaa ja yhteistyötä voidaan mun mielestä siinä viestinnässä tuoda hyvin vahvasti esille. Ja täytyy muistaa, että kun taustalla on UNESCO, niin parempaa kumppania saa maailmalta hakea ja minusta se on jo asia, jota kannattaa mainostaa. Kiitoksia. Kiitos paljon Eero puheenvuorosta. Kello on nytten puoli ja me ollaan tosiaan sen yhden esityksen verran aikataulusta jäljessä, niin mennään nyt suoraan tästä eteenpäin siihen viimeiseen esitykseen ja sitten toivottavasti noin muistaakseni 70% osallistujista pääsee osallistumaan iltapäiväosioon, niin siellä sitten jatketaan keskusteluja näistä, mutta nyt tosiaan sitten päästetään ääneen Mika Määttä Jyväskylän yliopistosta ja tästä Päijänne biosfääriksi -hankkeesta. Ole hyvä, Mika. Joo, kiitoksia. Ilmeisesti esitys näkyy. Minulle päin näkyy ainakin. Hyvä. Joo, mä olen tosiaan Mika Määttä ja tulen Jyväskylän yliopistosta ja Päijänne biosfääri-hankkeesta. Ja tosiaan kiitoksia Vilmalle ja Katjalle tästä mahdollisuudesta päästä esittelemään meidän noin kuukausi sitten alkanutta hanketta, jossa tosiaan pyritään hakemaan Päijänteen alueelle tätä biosfääristatusta. Ja tässä esityksessä kerron teille hieman, että tosiaan miten missä ollaan tässä vaiheessa ja miten tämä hanke aiotaan viedä läpi niin, että meillä on sitten ensi syksynä hakemus UNESCOlle valmiina. Tässä ihan lyhyesti perustietoja hankkeesta, eli ollaan aloitettu noin kuukausi sitten ja hankkeen operatiiviset toiminnot jatkuu tuonne ensi vuoden syyskuun lopulle saakka. Tosin hanke jatkuu sitten vielä vuoden loppuun saakka. Ja YouWisdom koordinoi hanketta, eli tämmöinen Jyväskylän yliopiston kestävyystutkijoiden verkosto. Ja meillä on keskeisinä sidosryhminä tässä tietenkin Päijänteen alueen kunnat, yrityksiä, asukkaita, yhdistyksiä ja alueen oppi- ja tutkimuslaitoksia. Ja hankkeen rahoittajana Keski-Suomen liitto, Jyväskylän kaupunki ja sitten
kolme muuta Päijänteen tai Pohjois-Päijänteen alueen kuntaa, eli Joutsa, Muurame ja Toivakka. Ja sitten meillä on hankkeen ohjausryhmässä myös edustus Keski-Suomen elystä ja Metsähallituksesta. Ja hankkeen johtajana ekologian professori Janne Kotiaho, ja sitten mun lisäksi tässä hankkeessa työskentelee osa-aikaisesti hallinnollinen projektipäällikkö Anu Kettunen ja erityisasiantuntijana Päivi Halinen, jolla on vuosikymmenten kokemus tästä ympäristöhallinnon tehtävissä toimimisesta ja myös tästä Päijänteen alueen hankkeen suunnittelusta. No ihan lyhyesti näistä aiemmista vaiheista. Tosiaan monet teistä varmaan tietää, että aihe on muhinut meillä aika pitkään. Eli ihan ensimmäisen kerran tämä ajatus nousi esille 2000-luvun alkuvuosina Big Lakes-nimisessä hankkeessa, jossa sitä mietittiin, mutta ei edetty kauhean pitkälle. Sitten 2007-2008 Keski-Suomen ja Hämeen ympäristökeskukset teki tällaisen aika hyvän kattavan selvityksen, joka on osittain vieläkin ajankohtaista tietoa tarjoava, niin selvityksen näistä perustamisedellytyksistä, ja silloinkaan asia ei sitten kuitenkaan edennyt siihen hakemusvaiheeseen asti. No sitten 2018, eli ihan kolmisen vuotta sitten, niin Jyväskylän ja Lahden ammattikorkeakoulut teki tällaisen Päijänne brändiksi nimisen hankkeen, jossa yhtenä osiona selviteltiin sitten alueen toimijoiden kiinnostusta tämän biosfäärialueen statuksen hakemiseen. Ja tässäkään yhteydessä ei sitten edetty hakemusvaiheeseen. Ja on ehkä hyvä mainita, että jonkin verran tämä Päijänne biosfäärialue on herättänyt myös vastalausetta tällä alueella. Ja se on ollut varmaan yksi syy siinä, että ihan siihen lopulliseen hakemusvaiheeseen asti ei ole vielä päästy. Mutta nyt tässä uudessa hankkeessa on se lähtökohtana, että meillä on näiden aiempien hankkeiden perusteella jo syytä olettaa, että meillä on tässä alueella paljon aktiivisia ja asiasta kiinnostuneita toimijoita, ja näiden kanssa sitten halutaan asiaa viedä eteenpäin. No, Päijänne on tosiaan suuri suomalainen järvi, Suomen toiseksi suuri järvi, Kymijoen vesistön pääjärvi, joka ulottuu kolmen eri maakunnan alueelle. Vesistöpinta-ala on yli 1004 kilometriä ja pituuttakin 119 kilometriä. Ja tietysti kun puhutaan järvestä, niin on tärkeää puhua myös sen valuma-alueesta. Ja tuossa oikeanpuolimmaisessa kuvassa niin näkyy sitten tuo Päijänteen tai Suur-Päijänteen alueen valuma-alue, joka ulottuu 15 kunnan alueelle. Ja vaikka nyt valmisteluvaiheessa ollaan lähdetty liikkeelle neljän kunnan voimin, niin meillä on tavoitteena se, että me saataisiin kaikki nämä 15 kuntaa mukaan tähän hakemukseen. Ja jos tämä biosfäärialueen rajaus, jota vielä ei ole päätetty, jos se tehtäisiin tämän valuma-alueelle ulottuvien kuntien rajojen perusteella, niin tämän alueen pinta-alaksi tulisi tuo lähes 12 000 neliökilometriä ja asukasmääräksi 365 000 asukasta, eli kohtalaisen isosta alueesta puhutaan. Toki maailmaltahan löytyy esimerkkejä paljon vielä tätäkin isommista biosfäärialueista. Tällä alueella on kolme kansallispuistoa, Päijänteen kansallispuisto ja sitten Leivonmäen ja Isojärven kansallispuistot, jotka tietysti sitten toimis tärkeinä ydinalueena tässä meidän biosfäärialueella. No miksi Päijänteelle sitten halutaan tätä biosfäärialueen statusta? Siihen on oikeastaan montakin aika hyvää syytä. Meillä on tietysti hyvin monipuolinen, ekologisesti monipuolinen alue kyseessä. On paljon luontoarvoja. Voisi mainita, että pelkästään Vaaruvuorten alueella Korpilahdella sieltä löytyy noin 60 valtakunnallisesti tämmöistä merkittävää silmillä pidettävää tai uhanalaista lajia. Meillä on myös rikas kulttuuriperintö. Päijänteen rannoilla on vanhaa maatalousasutusta, kulttuurimaisemia ja sitten tietysti myös urbaanimpia kulttuuriperintökohteita, muun muassa Alvar Aallon rakennuskantaa, jolle parhaillaan ollaan hakemassa tämmöistä Unescon maailmanperintöstatusta. Ja tietysti alueeseen rajautuu myös Petäjäveden vanha kirkko, joka on jo Unesco-kohde. Eli täällä biosfäärialueella me toivotaan, että me saataisiin tälle alueen aktiivisille toimijoille tämmöinen luonteva verkostoitumis- ja yhteistyöalusta, jonka kautta me voitaisiin sitten edistää näitä kestävän kehityksen toimenpiteitä ja myös hankkia näille toimenpiteille sitten rahoitusta. Ja tietysti Päijänteen alueella on myös suuri joukko yrityksiä, jotka
Monet niistä on kiinnostuneita niin kuin lisäämään kestävyyttään ja vastuullisuuttaan. Meillä on paljon matkailuyrityksiä muun muassa, jotka on aiemmissa hankkeissa osoittanut kiinnostustaan tämmöistä työtä kohtaan. Ja sitten tietysti tämä kansainvälinen ulottuvuus, kansainvälinen tunnettuus ja verkostoituminen olisi varmasti hyvin, hyvin tärkeitä Päijänteen alueelle. No sitten tietysti ei voi unohtaa myöskään tätä Päijänteen vesiensuojelun menestystarinaa, jonka me halutaan jatkuva myös tulevaisuudessa. Tällä järvellä on nykyisinkin valtava vesihuollollinen merkitys. Päijänne-tunneli vie vettä pääkaupunkiseudulle ja noin 1,3 miljoonalle päivittäiselle käyttäjälle. Eli hyvin merkittävä asia, joka halutaan myös ottaa huomioon tässä hakemusvalmistelussa. No miten me sitten osallistetaan ihmisiä? Meillä on tulossa työpajoja, jotka tässä pikkuhiljaa alkaa olla suunnitteluvaiheessa. Ja tuossa ensi vuoden puolella sitten pyritään saamaan työpajat käyntiin, toivottavasti tammikuussa jo. Ja sitten edetään tuossa aika rivakasti kevään aikana näiden erilaisten temaattisten työpajojen järjestämisessä. Ja tuohon nyt on listannut joitakin alustavia teemoja, joiden ympärillä näitä työpajoja on tarkoitus tehdä ihan aika paljon samoja teemoja, mitä nyt tässä näillä jo toimivilla biosfäärialueillakin näyttää olevan, että sillä tavalla ollaan varmasti ihan hyvillä jäljillä. Mutta voi olla, että näihin tulee vielä jonkin verran muutoksia. Ja ajatuksena kuitenkin se, että saataisiin näistä työpajoista sitten eväitä siihen, että mitkä ne meidän biosfäärialueen painopisteet ja semmoiset tärkeät kehittämiskohteet on. No miten meidän hakemusvalmistelu sitten etenee? Me tässä parhaillaan nyt kerätään tätä hakemuksen tietopohjaa ja kerätään myös sellaista asiantuntijaverkostoa, joka sitten on meidän tukena tässä hakemusvalmistelussa. Ja sitten tietysti nuo työpajat on myös tärkeä siinä mielessä, että saadaan tietoa siitä, että mitä toimijat haluaa tällä alueella ja tällä mahdollisella statuksella sitten tehdä. No sitten yksi tärkeä asia on tietysti tämä organisointi- ja rahoitusmalli. Sitä aiotaan työstää tässä talven ja kevään aikana ja tosiaan saada sitoutettua tähän lisää kuntia mukaan ja myös muita aktiivisia toimijoita, jotka on kiinnostunut biosfäärialuetoiminnasta. Meillä on parhaillaan menossa verkkosivujen rakentaminen ja sitten me ollaan myös kilpailuttamassa videotuotantoa tähän hakemuksen liitteeksi. Ja hakemuksen kirjoitusprosessi varmaan etenee ensi keväänä, ensi kesänä. Ja tavoitteena on se, että meillä olisi hakemusluonnos sitten elokuussa tuonne YM-arvion menossa. Ja siitä sitten vähitellen myös tuonne Unescolle toivottavasti jo syyskuussa. Koitin puhua nopeasti ja ehkäpä onnistuinkin, eli kiitoksia mielenkiinnosta. Ja jos on aikaa kysymyksillä, niin mielellään vastailen. Kiitoksia, Mika. Ja mieluusti tässä kohtaa niin käytetään hetki siihen, että jos siellä on yleisössä kysymyksiä, niin käydään muutama kysymys tässä läpi ennen kuin lähdetään sitten lounastaukoa viettämään. Sieltä Okkosen Lasse. Minulla näyttää, että ensimmäisenä nosti räpylän pystyyn, niin ole hyvä, Lasse. Kiitoksia. Kiitoksia tosiaan Mika esityksestä. Okkosen Lasse Karelian ammattikorkeakoulusta ja Pohjois-Karjalan biosfäärialueen ohjausryhmässä ja olen varapuheenjohtajan tittelillä ollut viime aikoina, eli Paavo Pelkosen työtä jatkamassa osaltani. Tuossa Eero Tuomisto omassa puheenvuorossaan viittasi SAFE-hankkeeseen, joka on Pohjoisen periferian alueella toteutettu hanke. Siinä oli mukana biosfäärialueita, hyvin eri vaiheissa olevia biosfäärialueita ja myös sellaisia alueita, joilla oli suunnitelmissa biosfäärialuestatus. Me opittiin sen hankkeen aikana paljon siitä, mikä hyöty on, että on eri vaiheissa olevia alueita yhteistyössä. Niitä, jotka suunnittelee, niitä, joilla on jo vakiintuneempaa toimintaa. Ja tavallaan
uusien alueiden toiminnan suunnittelu, niin toi myös ajatuksia meidän oman toiminnan kehittämiseen. Ja tässä kansainvälisessä verkostossa skotlantilaisten Norjaan juuri perustetun Nordhutlandin biosfäärialueen kanssa, ruotsalaisen biosfäärialueen kanssa ja kanadalaisen biosfäärialueen kanssa, niin on varmasti mahdollisuuksia verkottua. Ja mielellään sitä puolta edistetään, että tämä pohjoinen biosfäärialue toimijaverkosto tulisi myös teille tutuksi. Ja ainakin Nordhutlandin alueella niin he kokivat, että he saivat siihen toiminnan käynnistämisvaiheeseen aika paljon etua tästä hankeyhteistyöstä. Että erinomaista, että on hakemus valmisteilla ja mielellään tehdään sitä yhteistyötä niissä asioissa, missä vaan löydetään hyviä aiheita. Kiitokset. Kiitos, saako heti kommentoida? Ole hyvä. Joo, kiitoksia puheenvuorosta ja tosiaan yhteistyötä mielellään tehdään kyllä teidän konkarialueiden kanssa erittäin mielellään ja myös Nordhutlandin hakemusta ollaan tässä ahkerasti jo lueskeltu ja katsottu, että mitä kaikkea hakemusprosessi vaatii ja tosiaan aika vaativa hakemushan se on, että kyllä siinä täytyy aika paljon tehdä töitä, mutta kyllä meillä vahva tekemisen meininki on ja halutaan se hakemus saada aika rivakasti tässä valmiiksi. Hyvä. Ja lyhyesti ja, vielä, jos voi kommentoida takaisinpäin, niin Nordhutlandin alueella on erittäin, erittäin hyvät kontaktit ja ystävät meille, joiden kanssa on hanketyötä tehty, niin jos haluatte heidän kanssaan tapaamista ja syvempiä keskusteluja sitä prosessista ja niistä ratkaisusta tietyissä kohdissa, niin varmasti voidaan sitä edistää. Eli erityisesti Kari Evensen Natland on ollut hyvin suuressa roolissa ja nyt pystyy varmasti sitten jakamaan sitä tietoa. Hyvä, kiitos tästä tiedosta. Ja sitten siellä oli seuraavana Minna Boström. Joo, hei kaikille. Eli olen Isamma Bootsamassa veneessä LEADER-ryhmän toiminnanjohtaja. Toimitaan täällä Saaristomeren alueella. Ja kiitos, oli kiinnostavaa. Ja oikeastaan vähän tähän edelliseen puheenvuoroon myös liittyvää, niin nostaisin esiin, että meillä olisi niin kuin oiva mahdollisuus nyt sitten yhdistää voimia, että LEADER-ryhmiähän on joka alueella ja tekevät just tätä paikallista toimintaa, mutta mehän myös voidaan toteuttaa tosi hyvin näitä alueiden välisiä hankkeita. Ja että sitä, en tiedä, tarvitaanko niin kuin mitään semmoisia suunnitelmia hakuvaiheessa, en tiedä ollenkaan minkälainen prosessi se on, mutta ainakin haluan nostaa esiin nämä niin kuin meidän kaikkien alueiden LEADER-ryhmät, että ne voi olla myös niin kuin tämmöiseen hankkeiden niin kuin hakea itse omasta kehyksestä tai sitten yhteistyössä joku toinen partneri hakee. Ja biosfäärialue meillähän on ollut myös hakijana ja meidän niin kuin hankkeissa, että tässä olisi tosi hyvä yhdistää voimia ja niin kuin oppia alueelta, että mä luulen, että se voisi olla niin kuin saada myös tämän biosfääri koko toiminnan enemmän niin kuin konkreettisesti sit kaikilla alueilla, että jos voitaisiin tavata ja kehittää tätä toimintaa. Eli pidetään peukkoja ja sitten seuraava kysymys oikeastaan oli, että mikä tämä aikataulu on, kun lähettäisiin ensi syksyllä tämmöisen hakemuksen, niin milloin saatte siitä jotain vastauksia sitten? Se on hyvä kysymys. Itse asiassa lähetin tuossa jokin päivä sitten Meriamille sähköpostia aiheesta ja kysyin, että miten tämä hakemusprosessi heidän puolestaan etenee, mutta ihan tarkkaa tietoa siitä ei vielä ole, että Unescon sivuilta siitä ei suoraan vastausta löydy. Jos jollakin on tietoa tässä webinaarissa, niin mielelläni otan kyllä vastaan, mutta aion kyllä kontaktoida Meriamia tästä aiheesta. Mutta tuo maaseudun kehittäminen, minulla on itsellänikin taustaa maaseudun kehittämistyöstä ja olen kyllä alustavaan sidosryhmä. Verkosto on nämä LEADER-ryhmät ilman muuta kirjannut mukaan ja uskon, että sitä kautta saadaan kyllä nimenomaan tätä paikallista aktiivisuutta mukaan sitten tähän biosfäärialuetoimintaan. Me voin tuohon kommentoida kanssa täältä Pohjois-Karjalasta ennen kuin annan Päiville vielä puheenvuoron, niin että meillä on kanssa nyt täällä käynnistynyt meidän LEADER-ryhmien kanssa keskustelu siitä, että miten me voitaisiin tehdä yhteistyötä, että yksi kun meillä tämä on hallinnollisesti hyvin tiiviisti tässä ELY-keskuksessa yhteydessä, niin sehän estää meitä itseämme hakemasta LEADEReistä rahoitusta, mutta se ei tietenkään estä meitä tekemästä yhteistyötä näiden kumppanien kanssa ja tukemaan, niin kuin auttaa heitä tukemaan siinä, että sitä LEADER-rahoitusta voidaan saada semmoisille
toimille, jotka sitten on sitä biosfäärialuetyötä. Ja ihan tässä justiinsa tällä viikolla itse asiassa paikallisen maaseudun sivistysliiton toimijoiden kanssa on keskustellut siitä, että heillä olisi itse asiassa jo yksi idea, että missä voisi tehdä liirien kautta yhteistyötä Saaristomeren biosfäärialueen kanssa nimenomaan täällä maaseudulla. Niin varmaan jossain vaiheessa siitä sitten, kun kehitellään sitä ideaa, niin ollaan teihin päin yhteydessä. Mutta tämä oli tosi hyvä nosto tähän, että liidereitä ei saa unohtaa. Ja nyt sitten siellä on vielä Päivi Halisen puheenvuoron. Otetaan se ja lähdetään sitten lounastauolle. Joo, ihan lyhyesti, että oli tosi kiva kuulla tästä yhteistyötarjouksesta LEADER-toimintamallin kanssa, että se kuulostaa hyvältä. Mutta tähän kysymykseen siitä hakemuksen käsittelystä, niin tämän Meriemin kanssa on nyt viimeksi vähän enemmän keskusteltu silloin 2018, kun oli tämä edellinen hanke täällä Päijänteen alueella, ja silloin aikataulutus oli Unescon puolella sellainen, että he lupasivat niin kuin vuoden kuluessa hakemuksen sisäänjättämisestä niin kuin vastauksen, mutta ei välttämättä vielä valmista hyväksyntää, ja toki siinä voi käydä niinkin, että sitten joudutaan vähän täydentämäänkin niin kuin hakemusta jossain tilanteissa, mutta tavoite on, että vuoden kuluessa hakemuksen sisäänjättämisestä sitten jo tiedettäisiin, että mikä on lopputulema. Kiitos. Mä voin kommentoida lyhyesti. Kai se on sillä jo, että helmikuussa on yleensä noin advisory-komitean kokoukset. Ne käsittelee ensin kaikkia hakemuksia. Ja sitten ne menee eteenpäin sille, että kesällä tai syksyllä on sitten lopullinen hyväksyntä. Et vuoden prosessi olen ymmärtänyt kyllä, että jättää syksyllä ja saa luultavasti viimeistään seuraavana syksynä, jos ei ole hirveän paljon täydentävää, niin sitten voi mennä kierros eteenpäin. Mutta vaan kerran vuodessa on mahdollisuus saada. Joo, mutta hienoa. Onko nyt sitten aika lopettaa tämä aamusessio, joka on ollut tosi kiinnostava ja vähän venynyt, mutta ihan hyvä vaan, että me saatiin nyt puolellisesti kaikki nämä alueet käsitelty ja eri näkökulmista. Kiitoksia kaikille aamupäivästä. Vilma, onko sinulla jotain tässä käytännön? Lähinnä vaan, että laitoin tuohon näkyviin tuon lounastauon jälkeen osion, eli tosiaan mennään nyt syömään ja jatketaan sitten 12.30. Aloitetaan siinä lyhyt alustus ja sitten minä jaan teidät täältä ryhmiin. Voitte halutessani jättää Teamsin päälle, jos se on mahdollista, tai voitte sitten kirjautua uudestaan, jotka pääsette siihen osioon, mutta minä sitten heti lounastauon jälkeen niin alan teitä jakamaan jo sinne ryhmiin pikkuhiljaa, että saadaan sitten se jako tehtyä. Kiitoksia tosiaan kaikille, jotka osallistuivat tähän aamupäivän ohjelmaan, jos ette pääse iltapäivällä. Tiivis paketti on ollut asiaa ja ohjelmaa, ja osan sitten kanssa jatketaan lounaan jälkeen. Kiitoksia tässä vaiheessa.